Hyvät naiset ja herrat, tämä on ylilyönti. Punaisessa kulmassa Turun ylpeys, Jani Mesikämmen. Ja häntä vastassa Stadin jättiläinen, Jaakko Dalpakka. Täällä ylilyönti, kuuleeko Tampere, Joni Salvaara. Tervetuloa mukaan Ylilyöntipodcastin jaksoon 347. Kiitos. Mukava olla messissä. Poikkeusolot siis jatkuu Janin sairasloman johdosta. Ylilyöntiperhe auttaa meitä tuottamaan sisältöä, etten mä joudu yksin juttelemaan. Ja tosiaan tällä kertaa apuna Joni Salovaara, entinen ammattilaisvapauttelija, nykyisin sitten valmentaja ja toki myös perheen isä. Hei, ne ketkä on kuunnellut podcastia, kuuntelee podcastia pelkästään audiona, niin on saanut tähän alkuun kuunnella Sunny Branforsin haastattelun U18 ja U21 vapauttelun maailmanmestari Oulusta, niin hänen haastattelunsa, ja ne ketkä katsoo tätä nyt YouTube-puolella, niin voit siikaa sen videon erillisenä. Joni, hei, mitkä fiilikset Sanista? No ihan tosi positiivinen ja fiksu, tietysti sen kaiken niin kuin lajiin liittyvän lisäksi, ja tosi tuossa haastattelussakin niin siinä tulee hyvin ilmi kyllä se, että niin kuin lahjakkuutta löytyy vähän sieltä ajattelu- ja mietiskelypuoleltakin, että tosi hyvin kuvailee mun mielestä sitä, miten niin kuin noi askeleet vapaa-otteluuralla, niin miten niitä haasteita pitäisi lähteä taklaamaan, ja sitten myös hienona ehkä semmoisena lisänä niin se, että minkälainen tukiverkosto hänellä on ympärillään, niin hienosti puhuu siitä, se on äärimmäisen ehkä yksi tärkeimpiä asioita, jopa varsinkin tuossa niin kuin noin nuorena, kun on aloittanut, niin se kyllä tukee varmasti häntä niin kohti sitten sitä USA-mestaruutta. Minkälaisena ottelijana? Sä kehuit Sanin tätä ulkourheilullista puolta, mikä on itse asiassa poikkeuksellinen, tosi hyvä ja tosi tärkeä, mutta minkälaisena sä luonnehtisit sitten Sanin ottelijana? No, Sanihan on tosi monipuolinen, niin kuin hän siinä tuossa haastatteluskin sanoi, että haluaa kehittyä siinä ja olla lukkopainissakin ihan maailmanluokkaa, ja sitten tietysti kehittää vielä joitakin heikkouksia, niin kuin tietysti pitääkin, ja vahvuuksien kautta sitten kun ne kehittyy siinä mukana, niin häntä on niin tosi vaikea voittaa sitten loppujen viimeeksi oikeastaan missään. Pienillä eroillahan siinä tuolla huipulla niin kuin amatööreissäkin, niin hän on se ensimmäisen tappion joutunut kärsimään tai kokemaan enemmänkin. Kokemaan on parempi sana varmaan siinä. Niin kyllä se kokonaisvaltainen otteleminen ja se, niin se on hänellä jo aika mallikkaalla tasolla nuorista iästä ja muutaman tai niin kuin, ei hirveän monen vuoden ottelun tuossa niin kuin ihan kovimmalla tasolla, niin senkin perusteella hieno seuraa hänen otteitaan kyllä. Meillä oli tuossa viime viikolla vieraana Tatu Maunu, hän on vasta 21 ja Sani vielä nuorempi 18, ja molemmat tosi kypsästi puhuu urheilimisesta tai omasta urastaan, niin onko tämä enemmän sääntö kuin poikkeus vai onko tämä oikeasti poikkea? Vai itselle tämä ainakin tuntuu jotenkin tosi sydäntä lämmittävälle, että osataan asioita suhteuttaa ja tavoitellaan korkealle, mutta sit kuitenkin ollaan aika hyvin jalat maassa ja valmiita tekemään monia alasti hommia. No se tuossa tietysti, varsinkin Sani haastattelussa tuossa, niin kun se tuossa just oli, niin lämmitti itseäkin ja on kiva kuulla, että on nuoresta iästä huolimatta niin noinkin kypsä ja fiksu, että ei voi ainakaan omasta puolestani niin ihan samaa sanoa, mitä se on ton ikäisenä ollut se. Onko vieläkään? No ei vieläkään, ulosantikin on mitä on, ja
sitten tota, kaiken puolen muutenkin, että kyllä hienoa, että voi tota, melkein katsoa ylöspäin tuollaista nuorta urheilijaa kuin mitenkään muuten. Jep, ja ne on mun mielestä tärkeää, että tällaiset menestyjät niin myös antaa positiivista kuvaa sitä muille, ketkä hakee sitä menestystä, että et se ei ole ihan kaikki muu romukoppaa, että kyllä. Et siitä on helppo sitten meidän vanhempienkin ottaa mallia. Hei, jatketaan meidän uutiskatsauksen pariin, otetaan vähän kotimaan uutisia tähän alkuun. Tätä ehdittiin jo tuolla, tai kaikki on se jo nähnyt, ketkä UFC:tä Suomessa seuraa, eli Viaplay, joka on kärsinyt talousongelmista, niin viime viikolla tiedotti, että on tehnyt pitkän UFC-diilin ja jatkaa UFC-jakelijana tänä vuonna ja useamman vuoden tästä eteenpäin. Oma fiilis on sellainen, että nyt kun ei puhuta vain enää yhdestä vuodesta, niin on kyky ja mahdollisuus kehittää sitä vapauttelutuotetta, ehkä motivaatiokin kehittää, kun aikajänne on pidempi. Niin mitkä olisivat sellaisia asioita, mitä sä mietit, että sä toivoisit Viaplaylta, että minkälaista upgradeosta siihen UFC- ja vapauttelupuoleen tulisi? No jos siellä on resursseja ja mahdollisuuksia, niin totta kai, niin kuin sä puhuit tuotteesta, niin sillä tavalla sen kehittäminen, että on sisältöä enemmän, siinä ollaan aktiivisia, että tehdään vähän enemmän sisältöä, tai siis he tuottavat varmaan tekijöitä. Niin, suomenkielistä nimenomaan totta kai, ja varmaan sitten tässä Pohjoismaissa muualla, niin ruotsinkielistä ja niin edelleen, että sitä kautta samalla kuin esimerkiksi vaikka jääkiekossa ja miksei, ja fudiksessa ja kaikissa muissakin isommissa lajeissa, niin vähän sen suuntaista, että on studioa ja käydään läpi vähän kuvamateriaalia ja sitten tietysti ottelijoita ja pureudutaan niin sanotusti, niin sitä kautta semmoista lisää ja sitten tietysti se varmaan, että se on mahdollista, niin mahdollisimman monen pitäisi vähän alkaa tilaamaan sitä Viaplaytä taas. Niin mistä varmaan päästään siihen hintapuoleen. Niin, että Viaplay-hinnoittelu, toki tilaajamäärät on tippunut samaan aikaan, kun hinnoittelu on noussut pykäliin ylöspäin, ja tästä on ollut sitten vapaattelun suurkuluttajilla semmoista spekuloa, että mitä, että jos se tulisikin vaan, että Suomessa ja Ruotsissa olisi vaan Fight Passi, että sehän maksaa vaan 10 kuussa, ja sitten voi ostaa ne PPV-tapahtumat, mikä sitten vaikka maksaa sitten jotain X euroa, niin se voisi ehkä olla halvempaa, mutta jos ajatellaan, että mitä Jenkeissä, toki Jenkeissä nämä tapahtumat tulee primetimeen, mutta siellähän sä ostat sen ESPN plussa, miltä tulee kaikki, ja se on 15 euroa tai jotain, 17 euroa kuussa, ja sitten se joudut erikseen ostamaan noin numerokortit, mikä on joku 80 tai jotain, että se on semmoista 100 kuukaudessa. Niin eihän se kuitenkaan sitten, kun se UFC-kuluttaminen Jenkeissä, se on moninkertaisen hintasta, ja voidaan tietenkin sanoa, että Viaplay on kallista, mä en mitenkään sitä sano, että se olisi halpaa, mutta sitten siinä samalla hinnalla, mikä se nyt sitten on 50, 47 euroa, mitä ikinä, niin siinä saa aika paljon sitten muutakin. Tämä on ehkä vähän semmoinen niin moniongelmainen kysymys. Suomessa ne ei ole hirveän valmiit maksaa mistään. Ajatellaan, että kaikki tulisi ilmaiseksi, tulisi Yleltä, mutta sitten me ei kuitenkaan oikein voida olla ammattiurheilijoita, kun ei mistään tule sitä rahaa, niin tämä ekosysteemi on vähän haastava. Miten sä itse näet se? Ja hei, mä vielä lisään tuohon sen, että kun sä sanoit, että jos suomenkielistä sisältöä, studioa, spekuloita, sottelijoita, ehkä voitaisiin rakentaa jotain suomalaisia ottelijoita kohti UFC ja tekee semmoista paikallista sisältöä, niin silloin musta ainakin kokisi, että sille X-hinnalle, mitä se kuukaudessa maksaa, niin saisi vastinetta. No nimenomaan joo, just tälleen. Tietenkin nämä on tämmöisiä taivaanrannan maalauksia, että mikä on mahdollista ja mitä käsitystä siitä, että ehkä siitäkin voisiko sitä lähteä purkaa sillä lailla, että Viaplay kertoisi, että mitä pitäisi tapahtua tai minkälaisia asioita he on niin kuin ajatellut ja millä tavalla niihin sitten vähän parempiin tuotesisältöihin päästäisiin. Että se motivoisiko se sitten esimerkiksi suomalaisia, miksei ruotsalaisia myöskin ehkä panostaa siihen ja lähteä vähän niin kuin siihen mukaan. Tai että olisi joku kanava, miten sitä keskustelua pystyisi käymään, vähän niin kuin ylilyöntiperheelläkin on. Niin. Et joku tällainen esimerkiksi, ja sitten siihen vielä lisäys, että yleensä jos Viaplaylla on jotain ongelmaa tai
joku ei toimi tai hinta on väärä tai mitä tahansa, niin sitten vaan luetaan Twitteristä. Et mä en tiedä, onko se ainoa kanava, mistä pääsee niin kuin edes laittaa jotain viestiä. Kyllä. Sitten tuohon hinta-asiaan, niin joo, Suomessa ei ole totuttu maksaa, mutta en mä kyllä tiedä, onko missään muuallakaan, miten siellä tykätään maksaa mistäkin. Et Ruotsissa on aika, hintataso on suunnilleen sama, kyllä, niin kuin jääkiekko, UFC, ETC, nämä niin kuin suoratoistopalvelut ja muut, niin en mä tiedä, onko he jotenkin valmiimpia maksamaan. Heitä on enemmän tietysti, ja tietysti Ruotsissa, Norjassa puhumattakaan, niin fyrkkaa voi olla pikkasen enemmän ihmisillä, tai sellaista ryhmää, kenellä on vähän liituu, niin niitä on enemmän. Mutta en mä usko, että me ollaan mikään poikkeus siinäkään. Monesti tykätään sanoa, että kun suomalaiset, me ollaan sitä tai me ollaan tätä, niin ei se välttämättä ihan joka asiassa mene kyllä sillä, että kyllä se on ihan muuallakin, niin ihmiset on vähän suunnilleen ainakin samanlaisia. Niin Totta kai. Hei, sä mun mielestä otit tuon hyvän pointin, sä otit ruotsalaiset mukaan keskusteluun ja miksei norjalaiset ja sitten vielä tanskalaiset, jotka on kaikki Viaplay-kuluttajia, niin ollaan pohdittu tällaista ylilyönnistä useampaan otteeseenkin erilaisilta tulokulmilta, mutta jos ajateltaisiin vaikka Gates tai Superior Challenge, mitkä molemmat on Viaplayn tuotteita, että jos he pystyisivät kehittämään enemmän semmoista pohjoismaalaista vapauttelua, ei niinkään, että Gatesista tulee jotain geneerisiä brasseja ja serbialaisia bussikuskeja, jotka on toki hyviä ottelemaan, vaan siellä olisi pohjoismaalaisia ottelijoita, jolloin kaikki nämä Viaplayn jakelukanavat niin hyötyisivät siitä samasta tuotteesta ja pystyisivät niinku puskemaan sitä. Niin jotain tämmöistä niinku myös yhteispohjoismaalaista tulokulmaa voisi miettiä. Joo, ihan todella hyvä idea mun mielestä. Ja varmaan ainakin joltakin osin ihan toteutettavissa uskoisin, että no edellä mainitut organisaatiot, niin niissä ottelee jo paljon pohjoismaalaisia. Mm. Että ehkä se justi ketä Viaplay vastaakaan siitä tuotteesta tai tulee vastaamaan tai millä tavalla he rupeaa sitä kehittämään, niin ehkä semmoista vuoropuhelua organisaatioiden kanssa ja muuta, niin sitä kautta varmaan tuommoinenkin on ihan mahdollista. Kyllä. Se olisi. Ja sä tuossa aikaisemmin sanoit, että on Twitterin tiedotuskanavana, niin kyllähän me voidaan ihan suoraan antaa myös risuja siitä Viaplay, että heidän tiedottaminen on ollut siitä, että tulee vaan uusi hinta ja ota tai jätä. Ja sit tästä keskustellaan sille aika tulikiven katkuisesti. Mun mielestä asioiden perustelu ja se, että jos joku maksaa enemmän, niin siihen voi aina sanoa jonkun syyn, että nyt sillä saa enemmän. Nyt meillä on formula tai nyt tilanne on se, että katsojamäärät on vähentynyt tai niin paljon jengi jakaa tilauksia, rikkoa käyttöehtoja, että tämä ei enää kannata. Mikä ikinä se onkaan, mutta mun mielestä semmoinen... Joo, just tollain noin, että mä... Se aina semmoinen tietynlainen avoimuus, niin tietysti kaikkea ei voi kertoa ja hintoja kaikkea ei voi kertoa ja pälä, mutta silleen, että maalaisjärjellä, että kyllä, niin kuin, jos sä pystyt jotain kertoa, niin se on aina parempi kuin se, että sä et kerro mitään tai niin kuin, ilmoitat vaan ja tälleen. Ja sitten just, että jos on joku kanava, niin että se olisi kans sillä tavalla avoin, että ei mitenkään, että sieltä saisi jotain ensikäden tietoista, ei olisi missään muualla, mutta että enemmän jotain julkaisuja sitten vaikka jossain päivittäislehissä tai muissa, että kerrotaan niistä asioista vähän sen, niin kai se voi olla sellainen yksi tapa, että enemmän vaan pitäisi saada tietoa ja sitä keskustelua ja avoimuutta vähän, että mikäkin menee miten, ja sitten siihen on helpompi varmaan lähteä mukaan myös. Just näin. Tulevaisuus kertoo, mille Viaplayn vapaattelutuote tulee näyttämään. Toki nyrkkeilykseltä näkyy myös. Jatketaan uutiskatsauksessa, pysytään edelleen kotimaassa. Ja, suomalainen judoka Emilia Kanerva omalla Facebook-sivullaan kertoi judopuvun naulaan laittamisesta. Ja mä lainaan tässä Karjalaisen Anssi, joka on meidän ylilyöntiperheen jäsen Iltalehden urheilusta, niin hän on myös sitten tämän Emilia Kanervan uutisoinnin jälkeen ottanut yhteyttä Judoliiton valmennuspäällikkö Otto Faveniin, joka sitten kommentoi omalta puolelta, Judoliiton puolelta sitten tätä uutista. Ja Emilian puolella kommentit oli vähän jopa semmoiset
että tuntui itsestäkin pahalle näin jollain lailla urheilun kuluttajana, urheilijana, valmentajana, että urheilija ei saa sitä tukea liitolta, mitä ansaitsee, ja häntä olisi kohdeltu epäoikeudenmukaisesti, ja yksi viesti oli se, että kaikki työnnettäisiin samaan putkeen, kaikki urheilijat, kaikki tekisivät samaa, mitä 130-kiloinen judomörssäri, ja sitten pienempi nainen joutuisi tekemään sitä samaa, ja sitten Kanerva on sen takia sitten jäänyt veke ja tullut kohdelluksi kaltoin. Judoliiton tosiaan valmennuspäällikkö sitten kommentoi Otto Faven, että ihan kaikkea näistä hän ei tietenkään pysty tunnistamaan eikä tietämään, mutta millä tällainen, jos ajatellaan jo, niin mehän ei tiedetä, mikä on täysin totuus. Totta. Niin, tai miten niitä asioita katsotaan. Mä en ehkä ole väärin syyttää ketään valehtelemisesta. Mä en usko, että kyse on valehtelemisesta. Ne on ehkä niistä perspektiiveistä ja tulokulmista ja nyansseista. Niin mua ainakin se tuntuu inhottavalle, että jonkun nuoren menestyneen urheilijan ura päättyy siihen, että hän ei vaikka kansallisen lajiliiton ja valmennuksen kanssa tule toimeen, ja sitten taas toisaalta lajiliitto jollain lailla ei ole tunnistanut tätä, ja mikä se ikinä onkaan. Joo, varmasti siellä on jonkin asteista palaveraamispaikkaa niin liitossa kuin sitten ehkä ketä hänen ympärillään on toiminutkaan. Jos tällaisia tuntemuksia on, niin oli ne sitten tavallaan miltä osin tahansa totta, kokonaan totta tai osittain tai muuta, niin se me ymmärretään, että aina pitää parantaa ja pitäisi pystyä tekemään paremmin ja vähän enemmän, mutta se, että jos hän tuntee, että se on mennyt noin väärin tai huonosti, niin se ei tietysti kuulosta tosiaan kovin hyvältä. Judo ja judoliitto, judovalmennus on saanut meiltä ja kaikki alta paljon kehuja. Martti Puumalainen, historiallista menestystä. Että pitkään aikaan ei ole nähty judossa arvokisamitalla ja saati kultamitalla. Ja Rock Drasik, joka jatkaa nyt sitten seuraavankin olympiadin Suomen päävalmentaja, on saanut paljon kehuja ja tehnyt paljon tuloksia. Niin tämä on yhtäkkiä aikamoinen sitten lovi siihen kilpeen. Toki kyseessä on nyt yksittäistapaus, mutta jotenkin harmittaa, kun se hyvä buugi, mitä on itsekin seurannut sivusta, niin ei sitten ehkä olekaan ihan sitä, vai onko se sitä, mutta tämähän nyt on meidän ulkopuolisille niin, vaikea tätä, arvioida. Niin on tosi vaikea ja ikävä joka tapauksessa, toi niinku asia, että jos siellä on niinku, ollut kitkaa ja varmaan siihen on vaikuttanut jotain ehkä muitakin asioita, mitkä sitten on vähän vahvistanut niitä tuntemuksia tuossa valmennuksessa tai harjoitusympäristöissä ja muissa, mitkä ei ole tuntunut enää omiltaan ja sitä kautta niin ehkä alleviivataan näitä syitä. Tämä on vaan tämmöistä pohdiskelua enemmänkin kuin tosiaan ulkopuolisena ei voi tietää. Joka tapauksessa tosi harmillinen asia. Jotenkin sen verran uskallan sanoa, että en usko, että toi nyt on ainoa syy pelkästään, että toi on nyt se syy, että ei halua enää harjoitella ja kilpailla. Tai ainakin uskoisin, että siellä on varmaan muitakin tekijöitä, mikä on sit kuitenkin pitkää kilpailu, niin siellä on varmaan jotain muitakin syitä, mitä siinä on mukana. Toi on nostettu tietysti tikun nokkaa, kun kyse on lajista ja lajin lopettamisesta. Kyllä. Ja tuo on tosiaan Emilia Kanervan, se on ihan julkinen Facebook-kirjoitus, ja sitä on jaettu, ja sitten se voi käydä lukea tarkemmin. Ja me ei tosiaan, eihän me oteta mitään puolia tässä, mutta mietitään nyt asiaa hei silleen, että olisiko Emilia Kanerva lapsesta asti judottanut 13-kertainen Suomen mestari alle 18-vuotiaiden EM-kulta ja MM-hopeeta, niin olisiko tässä meille hyvä prospekti vapaa-otteluun? Joo, totta. Mä odotin vaan, että mitäköhän sä kysyt, mutta mä jostain syystä sen verran jäässä ja jännitys hiessä tässä, etten tajunnut edes miettiä. Totta kai, jos
kiinnostaa, niin se olisi varmasti ihan Suomen Ronda Rousey. Niin. Mutta ihan vakavasti ottaen, toki varmaan joku opiskeleminen ja työelämä varmasti voi kiinnostaa sit myöskin, mutta kyllähän noilla pohjilla, niin ei nyt itsestään miksikään huippuvapaattelijaksi tule, mutta ainakin siellä olisi resurssia ja osaamista harjoitteluun, ja yksi osa-alue tosi vahvasti hallussa, ja mieletön kilpailukokemus, niin kyllähän siinä olisi jotain, minkä päälle rakentaa. Kyllä, mä olin lisäämässä, että toivottavasti tuossa ei ole ajettu tavallaan niin kovaa seinään tai piippuun, että sellainen harjoittelu yleisestikään, vaikka olkoon sitten ihan vaan omaksi iloksi tai muuta, niin ei ole tavallaan katkennut sillä tavalla, tai sitten jossain aikamääräessä, olkoon se sitten puoli vuotta tai vuosi, mitä hänen kohdalla onkaan, niin voisi urheilu taas rupeaa kiinnostamaan, ja ehkä löytyy sitten joku toinen laji, ja mielellään tietysti kamppailulaji, ja kaikista mieluiten ne vapaa-ottelu. Niin, kannatetaan. Just näin. Tuo oli hyvä loppukaneetti. Mennään eteenpäin ja mennään tuonne isoon maailmaan, ja aloitetaan Pohjois-Amerikasta ja palataan vielä viime viikonloppuun, missä Arthur Beterbiev Callum Smithin Kanadassa, Quebecissä voitti tyrmäyksen 7 erän jälkeen. Ennen tämän otteluviikon aikana tuli tieto, että WADA, Voluntary Anti-Doping Association, on julkaissut testituloksia, missä on jotain jäämiä ja poikkeimia Beterbievin näytteessä. Ja tästä sitten on Henkalta muistutus vielä aiheesta. Vähän irvokasta oli se, että Beterbievin näytteessä oli pientä poikkeamaa, niin Tony Bellew isoon ääneen, siis entinen nyrkkeilijä, nykyinen kommentaattori, isoon ääneen oli huutamassa kärryä, niin sanottua kärryä. Ja sitten samaan aikaan, vuotta aikaisemmin, hänen oma ystävänsä, Conor Benn, samankaltainen poikkeama, niin siinä Tony Bellew on ollut puolustelemassa. Ja sama on tehnyt sitten Matchroom Boxingin promoottori Eddie Hearn, joka on nimenomaan tämän Conor Bennin promoottori, niin puolustelee häntä, mutta samaan aikaan sitten syyttelee Arthur Beterbieviä. Niin tämä on aika tämmöistä kaksinaismoralistista, ja Tony Bellew vielä on argumentoinut siitä, että miten Arthur Beterbiev voi tulla 39-vuotiaana vahvemmaksi. Tässä ei voi olla mistään musta kyse kuin dopingista. Ja tämä oli vielä nosto Rantasen Petriltä. Miten he, Joni, tämmöinen sanailu ja tällaiset doping-etäiset epäilyt, niin tuleeko tästä mitään, vai onko tämä nyt yksi uutisankka ja sitten se heitetään romukoppaan? No, varmaan kuvastaa toi, mitä noi asiaosaiset tai lähellä sitä olevat on kommentoinut sitä, että heillä varmasti tämän ajan hengen mukaisesti niin kaikkea tapahtuu, ja mitä vähän niin kuin, mitä vaan voi sanoa, eikä tarvitse miettiä, että mitä tapahtuu vaikka vuoden päästä, että istuuko pöydän toisella puolella, niin sitten siinä tavallaan sellaisen lähtöasetelmalla, niin tänään voi olla joku tyyppi ja ratkaisu ihan perseestä, ja sitten huomenna, kun on itse sillä toisella puolella, niin sitten pitää taas miettiä, että mitä mä sitten sanoin, ja nyrkkeilymaailmassa, niin mikähän ei yllätä, että kaikki on mahdollista, ja nyt vielä, kun on tällainen toimija, joka ei sitten kuitenkaan tuossa testaushommassa ihan ole yhtä läpinäkyvä, tai sillä tavalla, ainakin mulla on sellainen kuva. Siis WADAhan on ainoastaan testausorganisaatio. Se ottaa näytteet ja testaa ne ja antaa tulokset. Sillä ei ole mitään sanktiointioikeuksia eikä mitään. Se vaan antaa, että tässä on tällaiset tulokset, tehkää niillä mitä teette. Se on teidän ongelma. Joo. Mutta oliko tämä niinku ihan WADA, toi niinku ihan se virallinen? Ei siis tämä World Anti-Doping. No niin, ei just. Se. Sitä just. Koska tämä niin. Toinen, tämä WADA, niin tätähän pidetään vielä tarkempana, että ne testaa vielä, käyttää tarkempia testausmetodeja, ja ne löytää pienempiä jäämiä. Just. Ja tämähän on just se, missä sama organisaatio, mikä myös tämän Robben klomifeeni epäilyn on tuonut esille. Eli
nämä on tämmöinen niin kuin palkattu testausorganisaatio, mikä tekee hiton tiukkaa työtä, mutta heillä ei ole sitten tämmöistä statusta minään sanktiointijärjestönä. Niin kuin mä sanoin, niin mun näkemys on siis, mä haukuin periaatteessa vähän väärää puuta, että ne tekee niin kuin vieläkin tarkempaa ja sitten sen takia näitä varmasti tullaan näkemään enemmänkin, mutta en mä tiedä, voiko tässä käydä silleen, että käytetään sitten jotain muuta jossain kohtaa, joissakin tapahtumissa, joissakin organisaatioissa. Ai niin kuin UFC niin? Tekee. No esimerkiksi niin, että tässä on tuleva. Niin. Mä otan tuohon, että tämä ei ollut meillä nyt silleen uutisissa, että me mennään tuonne Kanadan UFC hetken päästä, mutta dopingista kun puhutaan, niin Ontarion osavaltio, missä siis otellaan, niin he testaavat ainoastaan, jos promoottori pyytää, ja vain niitä aineita, mitä promoottori pyytää. Eli tämä on nyt niinku tulevan viikonlopun tapa. Tämä uutisoitiin kanadalaisen toimittajan, lakimiestoimittajan toimesta just tuossa Twitterissä. Mutta hei, ennen kuin mennään sinne UFC, niin on vielä yksi uutinen. Tämä on mun mielestä oikeasti aika iso juttu. Me ollaan puhuttu ammattinyrkkeilyn raskaan sarjan ja muidenkin isojen ottelujen siirtymisestä saudeihin. Saudit on ostanut futispelaajia, ketään ei muut kiinnosta kuin se, että paljon ne saa palkkaa, mutta futista ei katsota. Nyt kun on ruvennut ostamaan nyrkkeilyä, niin kaikki silmät on siellä. Kaikki isot ottelut tapahtuu saudeissa. Ja saudit investoi PFLään ja PFL osti sillä rahalla Bellatorin. Ja nyt iso uutinen on, että tämä sama promoottori tai maksaja, joka näitä nyrkkeilyiltoja järjestää, niin Twitterissä tiedotti yhdessä PFLn kanssa, että helmikuun lopussa, valiksi maaliskuun alussa, niin tulee PFL vs. Bellator Superilta molempien promootioiden isoimmat ottelijat saudeihin ottelemaan. Ja jatkokehitys tälle tarinalle on se, että UFC:n toinen maaliskuuta muistaakseni kaavailtuu Saudien debyytti siirrettiin pois, ja syyn oli se, että Saudille ei kelvannut mikään surkea Fight Night-ilta, missä jotain nimettömiä ottelijoita. Niin mille tämä tarina, Joni, susta kuulostaa? No, erikoista veivaamista, eikä UFC:kään aina varmaan ihan totuudenmukaisesti kerro omista päätöksistä tai tuommoista tapahtumien siirtämisestä, mutta kyllähän tuossa, niin kuin sanoit, että sinne siirtyy tapahtumia nyrkkelypuolelta enempi ja enempi, niin jos on joskus aikanaan ensimmäisiä UFC:itäkin, kun siellä on ollut, niin varmaan on haluttu tarjota tavallaan parasta, mitä rahalla saa, mutta ehkä rupeeko se vähän kääntyä toisinpäin, että se, missä raha on siellä tilaajan puolella, niin että jos siellä rupeaa vähän vaatimukset kasvamaan ja niin edelleen, niin siinä voi semmoista saneluoikeutta rupea tapahtumaan. Saudithan maksaa 25 miljoonaa siitä, että UFC tulee sinne, niin ne ei ole sillä 25 miljoonalla kokenut saavansa siitä sen tasosta iltaa, ja ne on sitten tullut tällainen johtopäätös, niin ottamatta puolia, mutta eikö tämmöinen kilpailuasetelma, että jos PFL:llä on nyt jonkinlaiset lämpimämmät suhteet ja samalla sitten Saudien aika isot kassat takanaan, niin voitaisiin saada jonkinlaista vastavoimaa edes ainakin jollain markkina-alueella UFC:lle. Eikö tämä ihan tervetullut kehitys? Joo, siinä suhteessa kyllä. Aino, vähän sen sillä lailla, mitä se nyt sanoisi, hienoa, että saudit on kiinnostuneet urheilusta ja haluaa järjestää isoja tapahtumia. Ja ehkä jossain määrin niin kuin noissa superotteluissa niin ne on saanut niitä järjestymään, ehkä mikä olisi ollut joissain muualla hirveän vaikeaa tai haastavaa, niin sit ehkä siellä on vaan, kun sitä pinkkaa on, niin se on tarpeeksi asioita, asioita tapahtuu ja niitä otteluita me päästään kuluttamaan ja seuraamaan, mutta onhan se vähän väkinäistä kieltämättä, että siellä niin kuin jonkinnäköinen sanavalta sitten rupeaa siirtymään ehkä näitä isompien tapahtumien myötä sinne ja tietysti sen rahan vuoksi, mutta toi on kyllä hyvä asia, että sit jos PFL Bellatori jonkinlaista kilpailua pystyy sitä kautta sit saamaan ja ehkä ton markkinan kautta, jos se näin menee, että
heillä on ne paremmat, pikkasen paremmat suhteet ja superiltoja siellä, niin, niin rosteri tietysti vaatii myös levenemistä, että niitä pystyy järjestämään muillakin markkina-alueilla sitten tuommoisia hienoja isoja tapahtumia, missä on kovia ottelupareja. Just näin. Ja tämähän nyt on ihan tämmöinen niin kuin viime hetken kehityssuunta, että mehän ei tiedetä, että mihin se tästä menee ja onko tämä nyt vain yksittäinen tapahtuma, mutta jos voidaan, Saudi ei nyt ehkä ole ihmisoikeuksissa ja monissa poliittisissa näkemyksissään, ei ole ehkä moderneja, mutta jos ajatellaan näin, niin eihän UFC:kään nyt mikään hirveän hyväntekijä ole. Et no ei. Minkälaisia oikeuksia ja käytöksiä, tai minkälaisia oikeuksia he antaa ottelijoille ja kuinka julmasti niitä kohdellaan, niin en mä tiedä sitten, että kun me pistetään vaakakuppiin nämä, että onko UFC:llä ihan hirveästi sanottavaa sitten kuinka moneen asiaan? Juurikin näin. Että kyllä maailma on paha paikka. Niin, mutta Tampereella ihmisen on hyvä olla. No joo, toki täälläkin sataa lunta ja kaikkia vituttaa tällä hetkellä, mutta muuta. Nyt me ollaan saatu meidän uutiset käsiteltyä, niin on aika siirtyä viikon taisteluun. Ylilyönti ja viikon taistelu. Ja niin kuin tuossa aiemmin jo ohuesti sivuttiin, niin UFC menee Kanadaan ja on vuorossa vuoden ensimmäinen numerokortti, mikä klassisesti tarkoittaa muilla markkinoilla kuin Pohjoismaissa niin PPV-iltaa. Ja se tarkoittaa sitä, että on yksi tai kaksi mestaruusottelua kyseessä. Ja meidän viikon ottelu tai toinen niistä on tämän UFC 297 pääottelu, jossa mitellään keskisarjan eli 185 paunaisten 84 kiloisten mestaruudesta mestari, hallitseva mestari Sean Strickland kohtaa haastajan Etelä-Afrikasta Dricus du Plessisin. Joni, minkälaiset fiilikset sulla on tästä otteluparista jo ihan tälleen yleisesti? Ei tarvitse vielä spesifisti mennä ottelijoihin sen enempää, mutta onko hyvä matsi? On. Matsi on ihan mielenkiintoinen kyllä, että täytyy toivoa, että Stricklandi on pystyy olemaan yhtä keskittynyt kuin Adesaniaa vastaan, ja sillä tavalla se oli mun mielestä jotenkin poikkeuksellisen zonessa siinä ottelussa, ja niin kuin pysy suunnitelmassa, ja se oli niin kuin hienon näköistä otteleminen siinä. Nyt tämä apinointi, mitä tietysti Strickland on harrastanut jo pitkään, mutta ehkä vähän kun on mestari, niin siinä on valokeilassa vielä enemmän, niin tämä nyt nostaa totta kai päätään, ja totta kai UFC haluukin, että se nostaa päätään, ja sen takia ne ehkä on katsomus vierekkäisillä riveillä tai paikoilla ja niin edelleen ja niin edelleen, mutta ei toi DDP siinä ole kyllä yhtään niin kuin pakitellut, että päinvastoin kyllä noi kaikki jutut ja mitä niin kuin, mä oon kyllä tosi huono tavallaan pureutumaan niihin, kun joku sanoo jotain, niin mä mieluummin swipeaan vaan eteenpäin ja yritän sillä lailla pyyhkiä mielestäni, että kyllä taas on niin kuin sellaista apinointia, mutta tuossa aikaisemmin, kun viittasin tähän nykyiseen maailma-aikaan, niin se antaa myöskin tilaa tuollaiselle, että melkein niin kuin, mitä vaan voi sanoa, ja sitten seuraavan päivänä, niin, tai viimeistään ainakin sitten ottelun jälkeen, kun lyödään nyrkit yhteen, niin unohtuu ne läpät, ja sitten ruvetaan sit myymään keskittyä seuraavaa länkytystä. Niin, Tämä oli hyvä kommentti oikeastaan molemmista, ja kun puhuit näistä Stricklandin läpistä, niin Sean Strickland viime öisessä pressissä kanadalainen toimittaja kysyi häneltä seksuaalivähemmistöihin liittyvää kysymystä. Mä en sitä nähnyt sitä pressiä, mutta Twitteristä bongasin tämän uutisotsikon. Stricklandilla on ollut välillä vähän tämmöisiä vähemmistöihin liittyvä seksuaalivähemmistöihin ivaavia kommentteja, mitkä ehkä tämän, vaikka mitä tahansa voi sanoa, niin niihin hän ei voi puuttua. Se on semmoinen, mihin aina kyllä niin kuin kalahtaa. Niin toimittaja kysyi näistä, että mikä hänen mielipide on, niin Strickland vastasi jossain, että
aiot kysellä tuommoisia tyhmiä kysymyksiä, niin go fuck yourself. Ja tämä on ollut sitten hänen vastauksensa siihen, että tämä edustaa sitä Stricklandia kyllä parhaiten. Et jos se on aihe, mistä et halua puhua, niin haistatat vitut toimittajalle. Isossa julkisessa pressissä, missä kaikki sen kuulee, niin kun puhuit maailman ajasta, niin eikö tämä aika hyvä kuvaus siitä? No joo. Mä just jäin puntaroimaan, että onko toi varmaan kuitenkin, vaikka toi on vähän älykää, tai sillä typerä toimii noin, mutta mitä jos se olisi vastannut siihen sillä vaikka pari vuotta sitten jossain vähän pienemmässä pressissä taas, niin ehkä jonkinnäköistä ymmärrystä on tullut, että kun sä oot mestari, niin et voi ihan mitä vaan sanoa, mitä sä oot mieltä jostakin asiasta, niin toi on ehkä vähän kuitenkin parempi. Tosi huonoista vaihtoehdoista, niin aika huono. Niin. Täällä sit vastaa. Itse asiassa tuosta oli kommenttikin. Mäkisen Tero oli laittanut, että mikä juttu tästä Rikus Duplessiksestä ja hänen seksuaalista suuntautumisestaan on. Onko julkisesti tullut kaapista? Ja tämä liittyy siihen, että Rikus Duplessis ja myös hänen tiimikaverinsa, myös Etelä-Afrikasta ponnistava Cameron Saimaa, niin heillä on tosi läheiset välit valmentajansa ja heillä on tämmöinen suukottelukulttuuri, mikä on sitten heillä on niinku ihan normaalia kanssakäymistä. Ja tästä on sitten miesten suhteita ivattu Stricklandin toimesta. Tämä tuli Harjaluoma Roopelta sitten kommentti siihen, että se on kulttuuri enemmän siellä Etelä-Afrikassa kuin mikään tämmöinen seksuaalisen kanssakäymisen tapa. Ja Hirvosen Masa muistutti, että Jeff Molina, UFC-ottelija, niin hänethän revittiin vähän väkisinkin ulos kaapista muutama vuosi sitten. Mutta muutenhan tämmöistä miesten välistä suhteesta niin aika vähän on UFC:ssä tai vapaa-ottelussa ollut puhetta. Ja nyt Duplessis hän esiintyy julkisesti kyllä ihan puolisonsa, naispuolisen puolisonsa kanssa ja on ollut kättelemässäkin Sean Stricklandia, niin ehkä tämä narratiivi on nyt sitten jäänyt veke, mutta kuinka paljon sua kiinnostaa oikeasti ihmisten seksuaalinen suuntautuminen tai niiden puolisot vai oikeasti se ihan urheilu? Ja musta tuntuu, että tämä urheilu on jäänyt nyt vähän liian vähän tai niin kuin liikaa taka-alalle, kun täällä ympärillä on kaikkea tämmöistä ihme hälyääntä. No niin, jos Stricklandi ottelee, niin kyllähän siinä häly on. Niin. Joko itse aiheutettu tai sitten ollaan melkein tarjoiltu niin. Tämmöinen juttu, mihin voi tarttua. Ihmeellisempää olisi, jos ei olisi tarttunut vaikka tuohon suukotteluun. En mä tiedä, moi voisi niinku, yhtään vähempää ei voisi kiinnostaa, että oikeastaan mä en tiedä, että mikä mua kiinnostaisi vielä vähemmän kuin se, että onko nyt joku sitten homoseksuaali tai jotakin muuten, että ei se kyllä niin kuin vaikuta millään tavalla. Mutta niin. Totta kai se on iso teema tänä päivänä myöskin ja vähän työntää itteensä joka paikkaa. Jos sanoit tuossa, että vapaa-ottelussa ei ole hirveästi puhuttu siitä, ehkä sitä en tiedä. Tämä on vaan tämmöinen hantsi, mutta ehkä ei ole vaan homoseksuaali-ihmisiä niin paljon vapaa-ottelussa. Paitsi naisia. Niin, jo naisia, mutta ehkä siitä ei vaan saada sit sellaista juttua tuotteistettua sitä, tai en minä tiedä, miksei se ole jossain framilla tänä päivänä. Mutta kyllähän UFC:llä on näitä, siis esimerkiksi Amanda Nunes ihan avoimesti puolisokas, joka on myös UFC-ottelija Nina Nunes. Mutta hei, sä ehkä sanoit taikasana, avoimesti. Heti jos se on avoin, niin se ei kiinnosta ketään. Joo, joo. Joo. Hyvä juttu. Ja, milloin sulla on matsi? Ehkä se menee näin. Niin. Mutta tietysti miehissä voi olla miesottelijoilla, niin se on vähän poikkeuksellista joka tapauksessa miesottelijoiden keskuudessa. Ja sitten vielä, että se mulla on vaan semmoinen tuntu, että sitä niin kuin
En mä tiedä, onko siihen mitään syytä, että sitä ei ole nostettu tai siitä ei puhuta. Ehkä vaan ei ole tarvinnut tai... Aivan, aivan. Mutta hei, mennään itse otteluun. Eli kyseessä on siis mestaruusottelu 5-5 minuutin erää. Sean Strickland jopa yllättäen nappasi vyön syyskuussa Israel Adesanyalta täyden ajan jälkeen ja ihan sellaisella yksinkertaisella pienellä prässillä piti Adesanyan pulassa ja sitten nappasi pistevoiton ja Adesanya väitti jäävänsä eläkkeelle, pitkälle tauolle tämän jälkeen. Tässä ei kauaa tarvinnut odotella, kun Rikus Duplessis oman voittonsa jälkeen Robert Whittakerista, joka oli muuten aika yllättävän dominoiva tyrmäysvoitto toisessa erässä, niin lunasti itselleen paikan mestaruusotteluun, niin se on tosiaan vuoden ensimmäinen numerokortin pääottelu. Molemmilla paskat läpät, samankokoisia ottelijoita, mutta tosi erilaisia sitten kuitenkin tyyliltään, niin miten sä luonnehtisit haastajana ottelemaan tulevaa Rikus Duplessisia? Minkälainen kaveri kyseessä? No siis, onko rumasti sanottu, että sillä on tuommoista junttivoimaa tai maalaisukkovoimaa? Sehän on sellainen työukko, niin kuin työukkovoimaa, että se näyttää, että se väsähtää, sitten se ei väsähdäkään, se on hirveän vaikea lukea sen tekemistä, että mitä se meinaa tehdä. Ja mä joskus sanoin joistakin leikkisästi, että se ei oikein itsekään tiedä, mitä se on lähes tekemään. Että se niin kuin saattaa tulla joku hyppyuppari yhtäkkiä vähän niin kuin jonnekin. Varsinkin silloin, kun se rupeaa väsymään, niin silloin varsinkin sellaisia yllätyslyöntejä niin sanotusti. Ja sitten, mutta sitten kun se menee eteenpäin, niin tavallaan valokatkaisi ja se pääsee siihen painiin, niin sitten se runtaa kaadon ja tulee jalkoihin ja vääntää ja kääntää. Et se jaksaa sitä työukko-hommaa tehdä kyllä. Mutta kyllä Stricklandi on silleen vaikea sen etäisyyden hallinnan sen silmän ja nyrkkeilyn takia tuolle Duplessiselle. Että kyllä jos ei siinä niinku niitä kaatoja tapahdu, niin kyllä sitten on aika hankalaa mun mielestä Duplessissa voittaa, vaikka työukkoa pitää aina kannustaa joka tapauksessa. Jos se menee painiin ja se pystyy niinku raastamaan ja saa Stricklandia kaadettua, se on varmasti, mitä nyt sen otteluita on kattonut, niin varmasti on raskas pidettävä siinä päällä, niin kiva nähdä, jos se saa Stricklandin selälleen, että mitä sitten tapahtuu, että mitä Stricklandi pystyy siellä painimaan ja mitä hyvä se on sitten taas sieltä päin. Ottelijoiden fyysiset mitat on silleen identtiset, että miehet on saman mittaisia ja sama ulottuvuus. Strickland ottelee lähtökohtaisesti oikeakätisenä ja Duplessis, niin kuin sä vähän hyvin sanoitkin, että ei itsekään aika tiedä mitä tekee, niin Duplessis myös vaihtelee puolia. Duplessis on 3 vuotta ottelijoista nuorempi, ja nämä on nämä niin kuin perustatsit, mistä lähdetään. Mutta hei, sitten kun mennään tänne lyöntipuolelle, niin merkittäviä osumia haastaja Duplessis lyö keskisarjaan tosi paljon. Melkein 7 osumaa, significant strikes per minute, eli merkittäviä osumia per minuutti. Stricklandilla lukema niin ikään aika korkea, se on pikkasen vajaa 6. Ja sitten kun katsotaan, että kuinka paljon otetaan, niin Strickland ottaa pikkasen enemmän osumia, että hän ottaa se 4,24 per minuutti ja Duplessis vähän laahaa perässä kohdassa 3,79. Eli kun puhutaan näistä numeroista, niin ihan mitään älyttömän isoa eroa niissä ei ole, mutta kertooko se ihan kaikkea? Kun mulla on vähän nyt tämmöinen kuvitelma, että Strickland on mun mielestä tyynykäsi, vaikka sillä on hyvä jabi, niin se ei ole semmoinen räjähtävä iskeä, että jengi nukkuu. Ja sitten taas Duplessisillä on siinä etumaisessakin suorassa niin paljon voimaa, että pystyy jabilla nukuttaa Robert Whittakerin. Niin näet sä tässä jotain sitten semmoista, mikä palvelee jompaa kumpaa? Ja ennen kuin vastaat, niin mä annan siihen vielä toisen, mikä varmasti liittyy tähän, että kun kyseessä on 5 erää, niin vaikuttaako se 5 eräisyys jommankumman
otteisiin enemmän tai fyysisiin ominaisuuksiin enemmän? No just nimenomaan tietyllä tavalla mä näkisin, että Stricklandi on vahvempi sitten, kun mennään sinne viimeisiin eriin, kunhan ja jos kun sä pystyy sitä pystyy. Ja vaikka ei oikeastaan pystyskään, mä uskon, että jos se, tai se vaikuttaa sellaiselta ottelijalta, että jos nyt Duplessis vie sen mattoa, niin se ymmärtää, että se on vahva, se ymmärtää, että se on painava siellä päällä, niin ehkä se osaa ottaa tavallaan, ei ottaa, no, olla ottamat liikaa riskejä, niin, olla ottamat liikaa riskejä ja pystyy ottelemaan rennosti myöskin sit selältää tai matosta, jos sä huomaat, että vittu ei tästä nyt pääse ylös, niin pelaa vähän aikaa ja odottaa sitten taas seuraavaa tilaisuutta, olkoon se sitten vaikka seuraava serä, sitten pääsee takaisin naputtelemaan siitä pystyssä ja tekee sitä sen väsytystä. Siinähän se on niin kuin tosi hyvä, että se antaa se paineen koko ajan ja ei ole tilaa hetkeäkään niin kuin asetella itteensä. Ja sitten taas se on se vahvuus Duplessisiin vastaan varsinkin, joka sitten on tietysti fyysisesti vahva ja hyvä kuntoinen, mutta se vaan kun se näyttää niin väsyneeltä siellä, kun mennään niin kuin sinne pyykkuun, se niin kuin huohottaa ja sitten tasapaino on ihan koko ajan kohdallaan ja se ei niin kuin näytä rennolta. Vaikka se näyttää siltä, niin eihän se tarkoita sitä, että se oikeasti olisi ihan loppu. Mutta jotenkin vaan kun se näyttää silti, pakko siihen on vaan itse luottaa, kun ei muut paremmasta tavallaan tiedä. Mutta sitten sillä on se yksittäinen, esimerkiksi se Jabi, joka se Whittakerin voitto esimerkiksi on, niin kuin, oli ihan älytön juttu. Whittakerin on ihan lemppari ukkoja niin kuin ollut aina koko rosterista, niin siellä kärki pääsi omissa korteissa, niin se etukäsi, ja just kun sä sanoit, että niillä on riitsi, oliko ihan sama, ja, täysin ja. Sama, niin se sen asento on semmoinen vähän omintakeinen, että siinä on periaatteessa suojaus ylhäällä, mutta sitten jalat on kuitenkin vähän kuin olisi juoksuun lähes välillä. Mutta se etukäsi, kun sillä on pitkä riitsi, niin se ylettääkin tosi pitkälle, niin sitä voi olla vaikea sillä lailla lukea. Mutta sitten taas Stricklandi, niin se on varmasti kehittynyt siinä, mitä se on tehnyt koko ajan ja tullut vähän paremmaksi, niin osuuko se sitten sitä ja miten monta kertaa se tarvii. Vaikea jotenkin uskoa, että Stricklandi on kuitenkin tottunut itsekin ottaa nyrkkiä niin, että se pystyisi osumaan heti painavasti tai sillä lailla, että se tulee jotenkin yllätyksenä, että se osuu. Niin se on mielenkiintoista nähdä, että mitä ne vaikuttaa, ne muutamat osumat, mitä ehkä Duplessis tarvii, että se pystyy pikkasen horjuttaa ja sitten mahdollisesti sitten kaatamaan. Jos sä ajattelisit, että mitkä olisi tässä ottelussa semmoisia yksittäisiä asioita, mitkä vaikuttaisi Stricklandin voittoon, että millä asialla Strickland voittaa, jos voittaa, ja millä asialla Duplessis voittaa, jos voittaa, niin onko näissä jotain semmoisia selkeitä, että Stricklandin pitää tehdä tämä, jotta matsi hoidetaan, ja jos Duplessis ei tee tätä, niin hän ei voita. Jotain mustavalkoista näkemystä tähän. Siis, no mun mielestä, jos Stricklandi on alussa aktiivinen ja pystyy sen mahdollisen painiuhan ja sellaisen kääntämään siihen, että se ei ainakaan tee sitä helpoksi Duplessikselle, niin sitten se rupeaa hyvinkin nopeasti tavallaan rupeaa kerryttää sitä voittoprosenttia itselle, mitä pidemmälle ottelu menee. Ja sitten taas, jos Duplessis ei joutuu tavallaan siihen huonoon rytmiin ja paineistuksen alle heti alusta lähtien ja joutuu tekemään niin sanottuja tyhjiä kaatoja ja rynnimisjuoksuja ja muita, eikä saa niitä osumia, että se saisi yhtään katkaistua sitä Stricklandin painostusta, niin silloin taas vaikeaa. Jos se on alkuun pääsee niin sanotusti vähän se omaa rytmiä, pääsee sinne painille, taas mä sanoin, että sen omaa rytmiä, en mä oikein tiedä, mikä se rytmi on. Rikkorytmi. rikko, sen oman rikkorytmiin, että välillä ollaan pystyssä, sitten yhtäkkiä se tuleekin paini ja sitten se raahailee. Ja jos se pääsee sitä tekemään ja silleen saa Stricklandin niin kuin sen kovan itseluottamuksen ja sellaisen kovan itseluottamuksen siihen ottelemiseen ja jaksamiseen, mikä on se vahvuus myöskin, että vaikka se vähän heittelisi sitä pari erää, niin mä en usko, että se vielä horjuttaa sitä, että sitä pitää oikeasti
oikeasti viedä sitten ympäri lattioita ja häkkiä ja koko ajan nyrkkiä suussa ja sillä lailla, että Strickland ei pääse edes sitten vähän aikaa tekemään sitä omaa ja taas se kasvattaa sille sitten taas sitä, että kyllähän tämä kaveri väsähtää tässä kohta kuitenkin, niin kyllä mä tämän tässä klaaraan viimeistään viidennes erässä tai näin. Toivottavasti se DDP lähtee heti alusta niin tosi röyhkeästi ottelemaan. Niin. Mä haistan sun lausunnosta sellaista, että Stricklandin voitto voisi olla sitten pistevoitto tai ihan viimeisessä erässä keskeytys, jos Duplessis väsähtää. Ja vastaavasti sitten Duplessisin voitto todennäköisesti voisi olla siellä ottelun alkupuolella ehkä enemmän todennäköisempi. No enemmän todennäköisempi, joo. Se kuitenkin, mitä pidemmälle menee, niin Stricklandi pääsee siihen omaan rytmiin ja flowhun ja siihen, niin Duplessisellä on kuitenkin lyöntivoimaa, niin se voi yllättää ekas tokas ihan korkeintaan kolmannessa jotenkin. Mutta näähän on näitä on kiva länkyttää tässä ja sitten todetaan, että mä olin kyllä niin väärässä, koska mitä vaan voi käydä. Mutta nyt kun kysyt, niin kivahan näitä on sillä lailla jauhaa, että miten se mahdollisesti voisi mennä, niin tollain mä sen näen. Mitä sä luulet, että tullaanko me näkemään tai kuulemaan jotain matsin aikana sit vielä kauheat lässytystä, kun molemmilla on kyllä tendenssiä tarttua sitten puhumiseenkin, että jos siihen tulee sauma, niin aletaanko siellä sitten heittää vettä kiukaalle kesken ottelu? En mä usko jotenkin. Välillä nuo jutut, mitä niissä nyt on ollut, niin jos ne ei ole ollut keksimällä keksittyä, niin sitten ne on itsekin varmaan ymmärtänyt, että kyllä oli ihan keijo niin kuin läppä vittu. Ja sitten siitä kysytään taas uudelleen ja sitten ne joutuu selittää sitä taas uudelleen. Sitä, niin mä jotenkin olettaisin, että ne ei kyllä jaksa sitten jauhaa. Ja kyllä se siinä toi varmasti kuitenkin tulee olemaan, oli se sitten hidastempoinen tai joka tapauksessa siinä on niin iso panos, että se tuo se intensiteetti siihen, että ei ne jaksa siinä sitä rupea länkyttämään. Paitsi, jos toinen on ylivoimainen. Niin, joo. Ja se kumpi on, niin siinä saattaa tulla semmoinen kiusaus vähän lällätellä. Se on ainoa, mutta ei niin kuin mikä on myöskin sisäänrakennettu etenkin Stricklandille, että Duplessis on, tämä on taas tällaista ihan amatöörikatsojan ja seuraajan ajatusta, mutta jotenkin mulla kuitenkin tuntuu, että Duplessis on enemmänkin yrittää myydä itteensä ja päästä vaan esille noissa aikaisemmissa, mitä itsykommenteissa ja muissa, että silloin enemmänkin se ajatus ja sitten se on vähän niin kuin joutunut semmoisia tilanteisiin, että se joutuu keksimään näitä kaiken maailman ivauksia ja muita. Sitten taas Strickland on semmoinen, että se vaan niin kuin on sellainen, että se vaan elää siitä, että se vaan länkyttää ja höpöttää kaiken näköistä. Niin ne on silleen vähän eri, mun silmiin erilaisia tyyppejä. Hei, nyt hyvin luonnehdittu ottelijoita myös ottelemisen ulkopuolelta, niin mennään sinne lopputulemaan. Joni Salovaara, kumpi ottelu voittaa ja miten? Stricklandin pisteillä. Tuo oli mauton ja väritön arvaus, mutta No, mä oon sit sunkaan ihan jo periaatteessa eri mieltä, koska mä haluan, että UFC tekee Afrikan mantereen vallotuksen ja UFC saa ensimmäisen afrikkalaisen mestarin, Afrikassa asuvan mestarin, vaikka hänen ihonvärinsä monen mielestä on väärä, mutta Etelä-Afrikassa syntynyt Dricus du Plessis voittaa ottelun keskeytyksellä ja todennäköisesti tyrmäämällä tai TKO-voitolla. Tämä on mun veikkaus, mutta mä kyllä allekirjoitan ton sun niin sanotusti tylsän ja varman veikkauksen, että se on ihan todennäköinen, mutta mä taas katson muutakin kuin sitä pelkkää ottelemista. Mä mietin sen ottelun panosta ja mitä se voisi tuoda vapaa-ottelulle, mitä se voisi tuoda UFClle, niin mä toivon, kyllä, että saadaan eteläafrikkalainen mestari. Hei, ennen kuin otetaan ne vaikka tähän kohtaan toi toinen viikon matsi, otetaan tärpit hetken päästä, niin suomalaisittain iso ottelu nähdään myös tänä viikonloppuna, ja tämä tullaan näkemään Abu Dhabissa UAE Warriors tapahtuma 46.
missä välisarjan eli 7-7 mestaruusottelussa tullaan näkemään Omran Shaaban, joka kohtaa Italiasta ponnistaman Visem Hammamin. Ja tämä tosiaan sunnuntaina katsottavissa UFC Fight Passilta. Omran Shaaban otellut Cage Warriorsissa, hyvä voittoputki päällä, 4 matsin voittoputki ja kaikki ennen täyttä aikaa. Ja nyt sitten Cage Warriors-soppari on ohi ja vaihdetaan promootiota tuonne UAE Warriorsiin. Kertaalleenhan UAE Warriorsissa Omran kävi vuonna 2021, hävisi silloin pisteellä John Arasteille, mutta nyt haetaan sitten uutta vauhtia suoraan mestaruusotteluun. Ennen kuin puhutaan Omranista, niin kerro Joni vähän, että minkälainen tämä on tämä Visem Hammami, ketä Omrania vastaan tulee. Ja 5 minuutin erää. Joo, siis ihan mestaruusotteluerät. Ja oliko niin, että on syntyjä italialainen, mutta harjoittelee niin kuin paikallisesti, oliko Abu Dhabi? Dubaissa, no joo, just niin, eli naapurissa, mutta ei varmasti ole kohdannut yhtä taitavaa vastustajaa, ehkä sillä lailla hankalaa kuin Omrani tyylillisesti. Vähän sellainen pystyottelijatyyppinen, vaihtelee puolia ja tykkää potkia alapotkuja ja sitten ihan ok käsistä ja jaloista, noin niin kuin pystypotkunyrkkeily tai nyrkkeily tyyppisesti, että ei ole sillä lailla mun mielestä kovissa liemissä vielä keitetty, tietysti kummallakaan ei ole ihan hirveän paljon vielä otteluita, mutta kyllä tämä on niin kuin enemmänkin mun mielestä niinpä, että Hammamilla on ehkä kovin vastustaja tähän asti, kun sitten Omran, ainakin tälleen tyylillisesti, niin kuin päinvastoin. Saattaa olla, että Omrani on jopa kovempia vastustajia, ei ole kerennyt kohtaamaan tuossa ja voittamaan. Että se on mun tällainen nopea, karkea näkemys. Lisäksi mä tikkaan tietysti Omranin tyylistä, tämmöinen Gegard Mousasimainen rauhallisuus siinä pystyssä ja sitten jossain kohtaa niin anakonda ja käsi pystyy, niin se on hienon näköistä ollut, että vaikeeta on Hammamille varmasti päästä osumaan Omraniin tai aiheuttaa sellaista oikeaa vaurioa tai muuta, että Omrani sillä omalla tyylillään ja uskollisena sille, niin mä uskon, että tässä tulee selkeä voitto kyllä. Hammami on siis hallitseva mestari. Hän on valmistautunut 5-eräiseen otteluun kerran aiemmin. Edellisessä ottelussa kuitenkin tuli sitten ei tarvinnut mennä 5-erään, vaan ennen täyttä aikaa voittoa vyö himaa. Omran ekaan 5-eräiseen lähtee. Hän on jo pidemmän aikaa Dublinissa Team KF-salilla Chris Fieldsin opissa harjoitellut. Nämä on näitä alkuperäisen SBGn porukoita, jotka on lähtenyt menee ja muuttanut sitten salin nimiä, kun John Kavanaugh on ruvennut lypsää siitä nimestä sitten kovia rahoja. Esimerkiksi, jos en nyt ihan väärin muista, niin Cathal Pendred ja mikäs tämä toinen, Honey Badger, Philip Malpeter, jotka on näitä irlantilaisia Cathal Pendred toki tuffi voittaja ja taitaa olla, ja UFC, entinen UFC-ottelija, niin he on tämän Chris Fieldsin frendejä ja valmennettavia ja siellä pyörii, niin siellä ainakin treenikaverit Omranilla on todistetusti ihan maailman eliittiä. Miten paljon sä luulet, että tämä muuvi tuonne Dubliniin, Irlantiin on edesauttanut Omranin uraa sekä urheilijana että sitten näiden niin managerisuhteiden kannalta? No onhan se tietysti vähän enempi keskiössä, varsinkin jos ajattelee Cage Warriorsia, niin siellä päin, se nyt ihan niin kuin Englannin puolella, niin silti. Ja, paljon on Irlannissa ja Dublinissakin tapahtunut silloin, kun mä oon siellä käynyt, en muista mitä, alle 100 UFC:tä katsomassa ja treenaamassa, niin piti etsimään lettiä saleja, että missä edes pääsee vapaa-otteluun treenaamaan, kunnes sitten löydettiin yksi autotalli vähän puoliksi vahingossa J.P. Vainikaisen kanssa ja käytiin siellä pari kertaa jumppaamassa, niin nyt siellä on valinnanvaraa.
En muista, mutta mun mielestä se oli MMA Ireland, olisiko ollut, vai Okei. MMA Dublin, se salin nimi silloin. Joo. Ja autotalli on niin kuin oikeasti rehellinen kuvaus, missä se sali oli. Mutta yhtä kaikki, niin hienoa, että siellä on tietysti sitten useampia vaihtoehtoja kuin justiin pelkästään se SPG. Ja Omran itse asiassa oli Suomessa tässä ihan joku aika sitten, kun oli ADCC SM-kisat, osallistui niihin. Ja lyhyesti siinä pääsi jututtaa tai morjestettiin. Miten se Omranin kisat vaikka, meni? Olisiko ollut puolivälierässä vai missä oli joku tappio, siinä hetkinen, olikohan se ihan pisteillä vai semmoisessa hassuhauskassa tilanteessa, missä itse asiassa Omrenkin oli vähän pihalla, että eikö hän saanutkaan tästä niinku suorituksesta arvostelua. Okei. Okay. Mutta joka tapauksessa hyvät kisat, voittiko yhden vai ekalla kierroksella vai toisella kierroksella siinä. Tämä taisi olla kolmas ottelu, mikä ei sitten keskeys musta oikein. Joka tapauksessa niin oli hyvä fiiliksellä kuitenkin ja hyvä kunto se ollen ja sitten sanoin, että on, kyllä, siellä on tosi, tosi hyvä harjoitella ja homma toimii, että ei mitään valittamista. Että Omar Tukarevhan on ollut sen leireilemässä kanssa nyt samalla salilla. Joo, no niin, no sitä. Hei, sä ennustit jo, että mestari Hamamille tulee vaikeuksia Omranin kanssa, niin mitkä on ne osa-alueet, mitkä on Omranilla oikeasti poikkeuksellisen hyviä? Mitkä erottaa hänet vaikka Hamamista? No siinä ottelemisessa mun silmä on justi tämä etäisyyden hallinta ja ulottuvuuden käyttäminen ja se, että toiselle on vaikea päästä siihen. Vastustella on tosi vaikea päästä osumaan ja silloin kun luulee osuvansa, niin lyö ohi ja sit mahdollisesti joutuu itse keräämään muutaman osuman siinä matkalla ja sitä kautta sit pikkuhiljaa se ei tunnu kivalta ja rupeaa väsyttää ja sitten kun mennään mattoon tai tulee joku painitilanne, mihin vastustaja todennäköisesti joutuu väsyneenä, niin Omrani sitten hyvinkin hanakasti hakee kuristuslopetuksia ja varsinkin sitä anakondaa. Niin pitkillä käsillä on hyvä tehdä. Niin, kyllä. Mitä sä luulet, meneekö niin täyden ajan? Ei, en mä usko. Mä jotenkin luulen, että tässä veikkaan, että joku kolmannen erän lopetuskeskeytys voi olla aikaisemminkin jo ehkä. Omran voittaa, eikö vaan? Omran voittaa, joo. Eli kuristuksella. No niin, Omran voittaa kuristuksella ja tämä tarkoittaa sitä, että UFC Fight Pass, kun näyttää tämän tapahtuman, UAE Warriorsin tapahtuman, se alkaa muistaakseni sunnuntai-iltapäivänä kello 16 tai kello 17. Ja me varmaan ylilyöntistudion puolellakin pidetään live-seurantaa, eli YouTubeen voi tulla meidän kattelemaan ja jännittää Omranin matsi. Ja sitten juhlitaan lopuksi Omranin voittoa. Kyllähän meille aina yksi tämmöinen suomalainen mestari kelpaa. Todellakin. Tullaanko muuten näkemään Lucio Linhares lähetyksessä? Eiköhän. Kyllä Lucio aika aktiivisesti organisaatiossa ollut alusta lähtien mukana. Mä en edes muista enää kaikkia titteleitä, mutta ihan varmaan ihan siellä perustajaportaassa ollut tai muuta. Ja puku päällä, ei ole mikään. Totta kai. Joo. Tämä vähän menee nyt sinkoiluksi, koska mun mielestä oli tärkeää, että me nostettiin tuo Omranin matsi tähän kohtaan, koska se on kuitenkin tittelimatsi. Ja nyt palataan vielä hetkeksi tuonne Kanadan maalle, niin siellä on jotain muitakin otteluita. Ja ihan ekana otetaan tärpit, ja mä haluan nostaa oman tärppini ekana, koska mä nyt oon tässä käsikirjoituksen ääressä. Ja tässä on kaksi ottelijaa, mitkä ylilyönnin lähetyksessä on monesti mainittu. Toinen on Aaron Dahlén ja toinen on Movsar Evloev, ja kyseessä on miesten höyhen sarjaa. Allen sai ensimmäisen ison ottelunsa Max Hollowayta vastaan, kärsi pistetappion, ja se on ollut huhtikuussa viiden erän jälkeen ensimmäinen sellainen UFC:ssä. Movsar Evloevilla ei vielä
tappioita ole tilillään, entinen M1-mestari ja todella kovatasoinen painija, pitkään harjoitellut sitten asustelua ja reenannut tuolla Floridan suunnalla, ja tasaväkinen ottelu. Molemmat on aika konservatiivisia ottelijoita, molemmilla on vähän samankaltaisia vahvuuksia, tosi hyvä jabi ja aika hyvää lukkopainia, mutta Evloev ehkä ottelijoista kuitenkin se, joka uskaltaa tehdä enemmän, ja Allenilla ehkä vähän on jäänyt sitä resurssia käyttämättä, että hän on mennyt siitä, mistä aita on matalia, matsit on ollut vaikka voitokkaita, niin ei niin räiskyviä, niin ehkä tässä tilanteessa pitäisi pystyä Allenin sitten nostattaa tempoa, koska Evloev ainakin pistää haisemaan täydet kolme erää ihan alusta asti. Joni, mitkä odotukset? Tämä on hei, mutta sun painoluokka, missä sä oot otellut, niin mitä sä näet? No oliko se Henkka, joka kommentoi, että vauhdikas ja tekninen ja viihdyttävä ottelu todennäköisesti, niin mä todella kans toivon, että niin kuin sanoit, että Evlo tykkää, on aktiivisempi ottaa aloitteet enemmän, niin toivottavasti se pakottaa Allenin myöskin ottelemaan niin kuin ihan omilla taitotasojen niin kuin siellä äärirajoilla, ja sitä kautta sitten siitä tulee vauhdikas ja viihdyttävä ottelu, koska molemmat on todella taitavia ja kykeneviä ottelijoita. Että jos se menee siihen väsymyksen jännittämiseen ja ei toinen on hyvä paini, emme viitti mennä tuonne jalkoihin, emme viitti haastaa, niin otetaan tässä nyt tätä vähän pysty osuma karate matsia, niin ratkotaan sillä, että jos se menee vähän siihen, mikä on tietysti alle, niin vastaa tietyllä tavalla vähän ymmärrettäväksi, koska se on siinä niin hyvä paketoimaan sitä ottelua sillä lailla, että siihen ei osu ja se pysyy hyvässä asennossa, se lyö sitä etukättä, niin sikäli riskit on suuret, että se menee vähän semmoiseksi vaikeaksi, kun ei sille ole kiva mennä jalkoihinkaan, kun se vaatii ihan käsittämättömän päivätyö, että sen saa nurin, saatikaan, että se pysyisi jos sadasosaa matossa, niin toivotaan, että sitä, niitä, vaikkei tulisi mitään mattokamppailua asti tai sen sellaista, että nähtäisi sieltä mitään kääntöjä, mutta tulisi ainakin niitä tilanteita paljon, että Evlov tekisi oikeasti niitä aloitteita. Vaikea jotenkin uskoa, että Alleni lähtisi hyökki painii. Näitä on muuten röyhkeen kiva ääneen sanoa tämmöisiä kaikkia ajatuksia tänne piuhalle ja nauhalle, kun nyt joutuu viikonloppu oikeasti jännittää, että meneekö mikään niin kuin edes puoliksi sinne päin. No mutta hei, se on joka sit sunnuntai-päivällä, kun matsit on käyty, niin sitten voidaan aina kaikki voi haukkua sua ja mua. Joo, eikä siinä siis. Joo, ja sitten kaikista niitähän niin itse osaa olla siinä mukana kirjoittaa niitä kommentteja. Mä kirjoitan kyllä sinne kanssa, että sit on kyllä niin paskat arviot, että ei mennyt yhtään sillä tavalla. Mutta sehän tässä on, niin kuin just onkin hauskaa. Mutta tälleen etukäteen mä näkisin, että siitä tulee viihdyttävää vauhdikas, niin enempi Evlovi pitäisi ottaa aloitteet ja uskaltaa lähteä haastamaan ja tekemään sitä ottelua niin sanotusti. Ja sitten Allen vastaa huutoon, niin hyvä tulee. Just näin. Niin kuin sanoit, niin Hanno Siimi tosiaan totesi, että ottelu kestää täyden ajan, viihdyttävä tekninen vauhdikas ottelu. Hänen mielestään ja lappalaisen Henkka, meidän nyrkkeilykirjanvaihtaja, niin Allen yrittää paluta voittojen tielle, vastus on kova, tulee tiukka matsi. Toivon Allenille voittaa, mutta epäilen, että Evloev on liian kova. Mun pitää sanoa noista Evloevin hyökkäyksistä ja kaatotilanteesta, painitilanteesta, siis on semmoista Habib-maista itsevarmuutta, että häntä ei pelota se, että toinen ottaa kuristuksen kiinni tai käsilukon kiinni, koska hän tietää, että hän pääsee niistä pois. Ja hän tulee tosi rohkeasti, tosi röyhkeästi kaikkiin tilanteisiin. Ja sen takia ne painitilanteet on hänen kanssaan tosi raskaita. Niissä ei ole mitään semmoista epäilystä, että mitä jos toi toinen yrittääkin sitten, kun mä shoottaan, niin ottaa anakondan tai giljotiinin tai mitä ikinä. Niska kestää, taidot riittää ja ei mut kuin ääntä kohti. Ja sitä on nähty Evloevilta, niin se on tosi jees. Tasainen matsi, mulla on oikeasti ihan sama kumpi voittaa. Hyvä ottelu, hyviä ottelijoita, kumpikaan ei ole mikään turha lässyttää. Päinvastoin Allenhan helvetin mukava jätkä. Mutta tiukka matsi, ilolla katon. Hei Joni, mikä sun tärppi oli? No, jos mä oon ihan rehellinen, niin onhan toi kortti vähän semmonen bliisuhko. Niin kuin muuta. Et ei tosta sillä lailla nouse ihan niin kuin hirveästi mikään. Ja mä myöskään en ole sellainen
kuin läheskään sitä tasoa, mitä teidän niin kuin kanssa kuulijat, mäkin luen itteni ihan kuuntelijaksi kuitenkin, vaikka tähän onkin päässyt tämmöiseen erityisasemaan nyt tällä kertaa, mikä on hienoa, mutta mä kuitenkin, niin sieltä tulee tosi hyviä ja syväluotaavia kommentteja yleensä näistä otteluista. Itse asiassa monesti mä oon sen takia kattonutkin jonkun ottelu, kun on tullut hyvä kommentti jostain Tärpistä tai muusta, mutta mä nostan tuon Katona ja Gareth Armfieldin, se, oliko se Prelien niin sanottu pääottelu, ainakin se siinä kortilla taisi olla viimeisenä Preleissä. Joo, kyllä se tällä hetkellä niin näyttää, eli Brad Katonahan on kotikehän ottelija Kanalaan ja Gareth Armfield sitten jenkki. Joo, ja bantamweight matsi, niin se Katona on sillä lailla mielenkiintoinen, että sitä ei ole keskeytetty kertaakaan, se on saanut kenkään jo periaatteessa kerran UFC:stä, voittanut Tuffin 2 kertaa, eli se on tullut Tuffin kautta jo molemmilla kerroilla UFC:hen sisään, nyt toisen kerran myöskin. Eli se olisi semmoinen jotenkin mielenkiintoinen, että onko sellaista tilastodataa jollain, että kuinka paljon on semmoisia ottelijoita, ketkä on joutunut lähteä, saanut uuden mahdollisuuden esimerkiksi. Niin onko niitä ylipäätään, mä en ainakaan keksi hirveästi paljon, että tulisi mieleen semmoisia. Saatikaa, että olisi kyllä niitä niin, tulee, tulee esimerkiksi Lucy Pudilova, niin hänhän sai UFC:stä kenkää, kävi ottaa sitten Octagon mestaruuden muistaakseen ja tuli sitten takaisin, että on nyt ihan hyviä. Kyllä niitä itse asiassa noissa naisissa, Angie Hill kävi Invictus välissä ja kyllä niitä tulee, mutta tämä Katonahan tosiaan toi, että tulee Tuffin kautta kahdesti tavallaan, niin se on aika harvinaista. Ei varmaan, onko kukaan voittanut Tuffia 2 kertaa, ei varmaan, olisiko hän ainoa. Mut mä luulen, että meidän tilastonikkari Matti Hirvonen Suomen Turusta niin kertoo sen meille, koska hän sen tietää ihan varmasti, että korjaa meitä, kun ollaan väärässä. Joo. Sitten taas se vastustaja, niin Garretti Armfield, niin mitäköhän sitten sanoisi? 2 ottelua UFC, 1 voitto, 1 tappio, 1 keskeytysvoitto. Perustaa aika pitkälle sen nyrkkeilyyn sen ottelemisen. Ja tämä sitten Katonalla taas valtaosa ottelusta on mennyt täyden ajan. Et kyllä semmoinen lihaksikas grindaa ja kova taistelija. Karate Mustavyö tietysti täytyy mainita kans. Löytyy PJ:n lisäksi. Niin se on ehkä sellainen vähän erikoinen, mun mielestä tosi vastakkais, tai niin kuin erilaiset ottelijat molemmat keskenään. Kumpi se voittaa? No, kyllä Katona se voittaa ihan pelkästään tuolla kokemuksella. En mä usko, että se Armfield pystyy siinä ihan hirveästi tarjoamaan niin kuin vastusta, mutta sen takia, kun noi on molemmat niin erilaisia, että Armfieldilla on vasta pari ottelua USA:ssa ja Katona on käynyt pari kiekkaa jo. Se muun muassa voitti itse asiassa tuolla Braveissa. Se otteli Braveissa siinä välissä ja voitti Imafin ton maailmanmestari päävastustajan, joka siis otteli silloin aikanaan Imafin voittanut siellä amatöörin maailmanmestaruuden. Bahrainin edustusjoukkueesta. Oho. Magomedovi, yksi näistä. Hamzat Magomedov. Joo. Koska me ollaan molemmat käyty IMAFin kisoissa ja Bahrainilla oli edustusjoukkue ja muilla oli maajoukkueet, niin sieltä tuttu kaveri. Joo. Niin siitäkin ottanut voiton decisionilla kyllä, mutta joka tapauksessa ne on väkevä nuorukainen. Ylilyöntiperhe on Joni sunkaan vähän samoilla linjoilla ja Riku Salo täältä ottaa kantaa illan UFC 297 illan toinen pääottelu on kääpiösarjan avoin mestaruusottelu Raquel Penningtonin ja Mayra Bueno Silvan välillä. Taitaa olla ensimmäinen mestaruusottelu UFC:ssä, joka ei aiheuta minkäänlaista tunnelatausta. Toki nuo luovutetut vyöt aiheuttavat välillä sen, että ottelijat otetaan saatavuuden mukaan, eli pitää saada vaan vyöjakoa ja painoluokka elämään. Tämä pitää paikkansa.
kun normimestaruusottelut ehditään markkinoimaan isolla rahalla ja luomaan joku tarina, nythän tässä ei ole mitään tarinaa muuta kuin se, että se on Amade Nunesin luovuttama vyö. Joo, mä oon Rikun kanssa ihan samaa mieltä, ja Jimi ottaa tähän kantaa, että Raquel Penningtonille, Mäyrälle, Pirja Koneeseen ja tyrmäysvoitto Raquelista, ja UFC 300 kaikkien kiihkeästi odottama kohtaaminen Juliana Peñaa vastaan. Mä haistan Jimin kommentissa semmoista ohutta ironiaa. Juliana Peña on kova puhumaan, mutta hän ei ainakaan meikäläisen lemppareita ole, ja ei taida olla kovinkaan monen muunkaan. Kukaan ottelijoista ei taida hänestä oikein pitää. Onko sulla mitään niin kuin mielenkiintoa tuohon Pennington-silvaotteluun? No siis eikö Penningtonihan on kans tosi kokenut jo USA, ja se on otellut aika pitkäänkin. On. Ja sillä lailla niin kuin liemis keitetty, mutta sitten tämä Viana, niin tämähän on tämmöinen aggressiivinen, aggressiivinen. Mm. Et kyllä siinä voi niin monesti, kun mä tuossa aikaisemmin vaan sanoin, että tämä kortti ei herätä sinänsä nyt hirveästi ylipäätänsä niin kuin Evloven ja Allenin ja pääottelun lisäksi hirveitä tunteita, mutta niin monta kertaa aikaisemminkin se ei ole tarkoittanut sitä, etteikö kortti ja ottelut olisi todella hyviä. Niinpä. Et se on tapahtunut kuitenkin niin monta kertaa, niin tämä on yksi semmoinen potentiaalinen ottelu, joka voi olla taas tosi hyvä. Jep. Ja ainakin panokset on kohillaan, eli joko ottelijat voi ottaa tosi konservatiivisesti, kun tietää, että 5 erää ja mestaruus kyseessä, kunhan se mestaruuden voittaa, niin tähän tiiliin, tai sitten se nostattaa tunteita sille, että tullaan ihan kiukulla siihen, ja mä ehkä toivoisin tätä jälkimmäistä, että saataisiin vauhdikas ottelu. Mä luulen, joo. Ennen kuin mä kertaan tuon TV-aikataulun, niin nostetaan vielä kehälajien kirjeenvaihtaja Oulusta, Andy Sarjola, muistuttaa, että Ari Savolainen ottelee Ratsadamnern World Series tapahtumassa lauantaina Bangkokissa. Kyseessä on siis tainyrkkeily, ja se, minkä takia tämä kannattaa nostaa esiin, niin DAZN-palvelu näyttää nämä lauantain Ratchan illat, ja Ari Savolaisen ottelu tullaan näkemään sieltä siis lauantai-iltapäivällä. Vastustajan nimeä mä en edes tiedä, mutta pidetään toikin nyt mielessä, jos lauantai-iltapäivällä ei halua katsoa lumisadetta, niin voi katsoa tainyrkkeilyä. Sähän, Joni, Arin tiesit. Joo. Jahas. Jonin äänet katosi johonkin. Loppukohan Jonilla virtaa. Odotellaan hetken aikaa, että Joni saa tuolta laitteet. Mä katkesin linjalla hetkeksi. No niin. Nyt tuli Joni takas. Jatka vaan. Joo, Hyvinkäällä aikana. Ja taas katosi Jonin äänet. Joni kotistudio tekee vähän temppuja tässä. Mutta nyt kuuluu hyvin. Joo. Niin. 4. vai 5. kerran, niin Hyvinkäällä muistaakseni on aikana Savolainen RNC Sport Clubilla joskus reenannut, niin sieltä muistan kaveri. Ja sähän sanoit, että Ari ei hirveästi itsestään ääntä pidä, mutta Taimaassa vaikuttanut jonkin aikaa. Joo, toivotaan menestystä otteluun. Just näin. Eli tämä siis DAZNilta lauantai-iltapäivällä. Viikonlopun kamppailulähetykset tulee siis seuraavalla aikataululla. Viaplay aloittaa jo ennen UFC:tä lauantaina KSV-lähetyksellä. KSV-ilta on vähän pienempi, vähemmän isoja nimiä, mutta KSV-90. Se tulee Puolan Varsovasta. Toki hieno TV-tuotos ja hyviä otteluita varmasti alkaa kello 20. UFC Prelit alkaa UFC Fight Passilla 1.30 tämän päiväisen aikataulujen tietojen mukaisesti. Ja Viaplayn puolelta, kun puhutaan numerokortista, niin alkuaika on sunnuntai aamuna 05. Ja Omran Shabanin ottelu UAE Warriorsissa, eli tämä mestaruusmatsi, tulee UFC Fight Passilta niin ikään, ja
tänään, kun aikaisemmin katsoin, moneltako se alkaa, niin kello 16 olisi ollut Suomen aikaan aloitus, mutta se voi vähän elää, ja Omranin matsi, kun on pääotteluna, niin se on siellä sitten pinon viimeisenä, ja vähän oli mietitystä, että jos tästä pidettäisiin kisaseurantaa sitten Ylilyöntistudion kanavalla. Mutta nyt on, hei Joni, meidän aika kurkistaa tänne meidän palautelaariin, ottaa faksit koneesta, savumerkkien luku, ja mennään kohti Kamppailukansan radiota. Ylilyöntipodcast, Kamppailukansan radio. Nyt kun on saatu noi tekniset ongelmatkin selätettyä, niin päästään vielä loppusuoralle ja kohti Kamppailukansan radiota. Ja täällä Ylilyöntiperhe saa siis esittää mietteitä, ajatuksia, toiveita, mitä ikinä sekalaista. Ja lähdetään hei ihan ensinnä kohti Raisiota. Olli-Pekka Breiliin ottaa Makvanin esiin. Ja onko Makvan käynyt tekemässä talvilomamatkaa Brasiliaan, josta tarttunut mukaan Kostan salaista mehua? Vai turvattako naamu muuten vain joululomien jälkeen? Ja tässä viitataan siis Makvan Amerikaaniin, joka painoluokkaa nostaa 70 kilosiin ja ottelee 2.3. Octagonin Game Changer-turnauksessa. Vastustajaa ekalla kierroksella ei vielä julkaistu, mutta Makuhan on omissa somepostauksissa näyttänyt aika parskille, ja tähän sitten Breilin pohtii, että minkälaisella proteiinikuurilla sitä ollaan oltu. Oot sä, Joni, seurannut Makun somea, ja onko sun mielestä jotain tämmöisiä ulkopuolisille havaittavia merkkejä mukaan jostain tällaisesta nähtävissä? Enpä osaa sanoa. Mä en tiedä, onko mä seurannut niin aktiivisesti ja aina, että mä pystyisin vertaamaan jotain niin kuin ennen ja jälkeen kuvia. Vahvassa kunnossa ja hyvässä kunnossa tietysti somen perusteella niin kuin lähes aina maku näyttää oleva, että toivotaan, että tulee voitto Octagonista. Tälle ymmärrän tietenkin, Olli-Pekka Breiliin ei sitä sano tässä, mutta yksi semmoinen niin kuin faktatieto on kuitenkin se, että UFC:ssä otellessansa kuullut tämän Badan, tai ennen se oli USADAN, ja nyt sitten mikä ikinä se tulee olemaankaan doping-testauksen piiriin. Ja nyt kun mennään sitten UFC:n ulkopuolelle, niin doping-testaamista ei ole millään tavalla. Niin tämä, jos ajatellaan, että KSV:ssä minkälaisia hirmuja siellä on, ja Octagonissa Carlos Vemola on ihan niin paineinen kuin vaan voi olla, eikä ketään kiinnosta mitenkään, niin ehkä tällä tulokulmalla voi luoda semmoisen epäilyn, että muuttuuko tai tuleeko kiusaus johonkin kiellettyihin aineisiin, kun ne ei edes enää ole kiellettyjä, ja kun painoluokka nousee. Mutta me ei lähdetä, Joni, varmaan sun kanssa ketään syyttelee ja osoittelee ennen kuin joku on kärryy jostain, niin sitten siihen asti se on syytön. Niin, me pystytään vaan sanoa, että joku näyttää paineiselta jossakin organisaatiossa. Ja näin. Mut itsestään selväähän se on, että toiset käyttää ja toiset ei. Oli laji mikä tahansa ja organisaatio mikä tahansa, että se ei katoa ikinä mihinkään. Että se on ihan kuuluu asia. Valitettavasti kuuluu asia. Mä haluan sanoa hei Makvanista vielä sen, että Makvanhan on koko uransa otellut 65,8 kilosissa, ja nyt kun tuli tieto, että hän voisi vaihtaa painoluokkaa, kun ottaa osaa tuohon 70 turnauksiin, niin ei ole tarvinnut miettiä sitä painon pudottamista, ja on voinut syödä varmaan ekaa kertaa urallaan pikkasen enemmän, ja samalla sitten ehkä varmaan vähän lisää voimaharjoittelua, niin kyllähän hänenkin kehonsa pystyy muuttumaan, ihan ilman mitään kyllä voisilmää, että ei se ole niin kuin mitenkään mahdotonta. En edelleenkään sano suuntaan enkä toiseen, mutta kyllähän tämä on niin kuin myös ymmärrettävissä oleva muutos. Joo, totta kai, jos on pienellä käsijarrulla jossain kohtaa joutunut menemään. Tai sitten vaikka ei olisikaan niin sanotusti käsijarrulla tarvinnut miettiä, mutta nyt ei tarvii sitten välttämättä, nyt ei tiedä miten pitkä se joululoma on ollut ja paljon on tullut painoa lisää, mutta voihan se kääntyä niin, että entistä enemmän vedettävää, niin kuin joillekin on joskus käynyt, vaikka
luokka muuttuu isompaan sarjaan, niin sitten tavallaan se kasvaa se tota painonveto määrä kuitenkin. Niin kyllä. En se tiedä. Harvoin tuottaa niinku hyvää lopputulosta. Niin. Mutta joka tapauksessa, jos se on sillä omissa näpeissä ja hyvissä näpeissä, niin se ei välttämättä ole niin, ei aiheuta niin paljon miettimistä nyt tällä kertaa sitten se painonveto. Just näin. Ja sitten varmaan suorituskykykin on parempi. Mutta hei, mennään eteenpäin. Andy on laittanut meille lisää kommentteja. Tästä on ollut puhetta aikaisemminkin, että K1-organisaatio olisi lähtenyt tekemään yhteistyötä muiden potkunyrkkeilypromootioiden kanssa, mutta Andy päivittää tilannetta, että Glory ja japanilainen Rise tiivistävät yhteistyötään. Promootiot yhtenäistävät sääntönsä, alkavat pitää yhteisiä ranking-listoja. Japanissa järjestetään myös loppuvuodesta alle 65 kilon 8 miehen turnausbrändillä Rise of Glory, ja siihen osallistuu ottelijoita molempien rosterista. Andy vielä lisää tähän, että erinomaista kehitystä. Glory on suvereeni 7-7 kilosissa ja siitä ylöspäin, ja Gloryhan lähtökohtaisesti toimii Euroopassa. Ja sitten alemmissa painoluokissa suurin osa huipuista ottelee muualla, ja merkittävä osa niistä Risessä, joten allianssin synergiat ovat ilmeiset. Tämä on muuten, hei, tämä, vaikka tämä kuulostaa vähän typerälle ja merkityksettömälle, mutta kun ruvetaan vaikka tekemään yhteisiä ranking-listoja, niin sehän nostattaa jo arvoa, kun kaikki löytyy saman katon alta. Kun potkunyrkkeilyssä ei ole mitään yhtä isoa promootioa, siellä on ollut just Gloria ja K1 ja Onea ja milloin mitäkin tulee ja menee, niin se jotenkin ei pääse kehittymään niin paljon kuin kaikki ei ole samassa paikassa, mutta jo kahden tämmöisen ison yhdistäminen muuttaa pelikenttää aika paljon. Ja kyllä toi Andy perustui siitä, että Glorissa isommat ja Risessä pienemmät, niin synergiat on ilmeiset. Kyllä, helppo kompata. Ja sitten Andy varmaan jossain kohtaa vielä päivittää meille, että tullaanko me sitten näkemään näitä Rise of Glory tai muita yhteistapahtumia jotain kanavaa kautta. Mun mielestä Glorillahan on se oma PPV niiden nettisivuilla, mutta miten nämä sitten tulee jatkamaan. Seurataan tilannetta, ja Andy, kun pitää toimittajalakin päässään. Ootko muuten, Joni, nähnyt sen kuvan, kun Andylle annettiin, tai me kannustettiin Karhuherra Mesikämmenen kanssa Andy hommaamaan toimittajan lakki ja laittaa siihen semmoinen lappu, mikä toimitti, pressilappu on, niin Andyhän teki työtä ja laittoi Facebookiin kuvan, missä silloin toimittajan lakki päässä. Se on hieno. Ja saman teki myös nyrkkeily toimittajamme Henkka Lappalainen, hän päivitti kanssa lakki päässä kuvan Facebookiin, että meidän kirjeenvaihtajilla on kaikilla asia niin sanotusti virallisesti hallussa. Väkevää toimintaa. Arvostetaan. Kyllä. Joni, sullekin tuttu Katja Vironen lähettää täältä sitten oman kirjeenvaihtajapalstansa ja miettii, että onko ylilyönnin talvilajien kirjeenvaihtaja. Katjahan tuolla jossain susirajalla, jossain hevon kuusessa nykyisin asuu ja hitsailee. Terveisiä vaan Katjalle. Katja on kyllä meidän uskollisia kuulijoita ja katsojia ja seuraajia pitkän ajan takaa. Ja toivottaakin terveisiä itärajalta. Mulla olisi sellainen vähän erilainen kysymys. Voi olla, että tätäkin on monesti kysytty. Mie kun aloitin vapaa-ottelun seuraamisen vasta 2013, niin olen tietysti edelleen vähän pihalla alkuaikojen matseista ja kovista nimistä. Vaikka olen toki lukenut vapaa-ottelun historiaa, minulle siis GSP oli täysin vieras nimi silloin, kun GSP Bispin matsista alettiin kohista. Ihmettelin, että siis anteeksi, mikä äijä ja ennen kaikkea mikä tämä juttu on. No, toki olen sittemmin GSPinkin historian perehtynyt, mutta kysyisin nyt teiltä konkareilta, ja tämähän Joni oikeasti koskee hyvin suakin, että miten tämä maaginen GSP vertautuu nykyaikaiseen vapaa-otteluun? Olisiko silloisilla taidoilla edelleen nykypäivänäkin kova tekijä, vai onko laji kehittynyt jo hänestä ohi? Joni, mikä fiilis? No, tuohon on sillä helppo vastata, kun on ehkä jonkinlainen fanipoika ollut joskus alkuaikoina ja TSPtä seurannut, että totta kai se olisi kova tekijä, mutta missä määrin, niin sitä on vaikea sanoa, mutta GSP oli sillä
ottelijana kuitenkin poikkeuksellinen ja vähän aikaa saa edellä, että se ottelukyky ja sellainen, miten hän otti, niin kyllä se tietyllä tavalla ihan kovimpiin vastaan toimii samalla tavalla tänäkin päivänä, että ei se mun mielestä niin paljon ole muuttunut, ja hänen otteluun on helppo vieläkin katsoa, mitä hän tavallaan tekee. Se, että ehkä ne ei ihan samalla prosentilla välttämättä onnistus tämän päivän vielä vähän monipuolisempia paini- ja vapaa-ottelijoita vastaan kuin silloin, mutta kyllähän mun mielestä voisi olla, jos tulisi aikakoneella, niin erittäin kova tekijä vieläkin. Ja mun mielestä GSP hän on ollut ottelija, joka on koko ajan kehittynyt ja ollut edellä sitä lajia ja ihan siellä kirkkaimmassa kärjessä, niin jos hän olisi edelleen kilpailu, niin hän olisi varmaan edelleen kehittynyt, koska hänen luonteensa ei ole ollut sellainen paikalleen jäävä ja vaan taaksepäin katsova, niin siinä mielessä voisi miettiä, että hän voisi edelleen olla parempi, mitä hän olisi, tai olisi nyt parempi, mitä hän olisi ollut silloin. Toki vanhentunut ja fyysisesti ja varmasti väsynyt, mutta näin. Mutta tässä on, hei, Katja vielä jatkaa. Et vaikka Katjalla ei ollut aikaan Fight Passia, niin huomasi YouTubessa oli sellainen kiva sarja kuin Year of the Fighter ja UFC-kanavalla. Seurataan yhden ottelijan yhtä otteluvuotta. Katsoin esim. Matt Serran, mistä tämä GSP-kysymyskin tuli mieleeni. Sitten katsoin Rondan vuoden ja huomasin vapaa-ottelusilmäni kehittyneen kuitenkin huimasti tässä 10 vuoden aikana. Silloin kun aloitin, niin ihmettelin aina, kuinka Rondan pystyottelua ivattiin. En voinut ymmärtää, Rondahan oli ihan best. Nyt kun katsoin, niin huomasin jo itsekin, mitä koheltamista se oli, niin kuin nämä Serrankin matsit. Tässäpä siis katseluvinkkiä pohdintaa teille. Thug Rose-jakso oli muuten sydäntä lämmittävä, eli UFC:n YouTube-kanavalta Year of the Fighter. Joni, mutta eikö tämä mene? Katjahan on periaatteessa ihan asian ytimessä. Kun jotain tuotetta seuraa enemmän ja enemmän, niin sä opit sitten näkemään ja ymmärtää myös sitä aikajänteitä. Ja kyllä. Ronda Rousey pystyottelu paskaa. Joo, kyllä se on ollut varmaan aika lähellä. Hieno palaute tai kommentti joka tapauksessa toi kokonaisuudessaan. Ja mä muistan, että mä oon nähnyt ton se Year of the Fighter. Niin kun, mä oon nähnyt joskus sellaisen tai ehkä kattonut vähän aikaa, mutta heti se ei herättänyt mitään silleen, että mä tiedän mistä puhutaan, mutta täytyy ehkä joku kerta tsekata joku niistä jaksoista. Kuulosti ihan hauskalta konseptilta, mitä tietysti UFC on aika pitkälle. Kaikenlaisia embeddedit ja muut, niin ne on ihan hyvä, mun mielestä hyvä tasoista tuotantoa, niin niitä on ihan kiva katella niiden ääreen palata. Mutta noi on mennyt Matt Serran jaksoja ja muu ohi, mutta asia ytimessä. Mä käytän samaa jääkiekkoa, kun mä en ole ikin pelannut jääkiekkoa, mä oon vaan seurannut sitä, niin mä puhun silleen, kun mä tietäisin, mistä niin kuin mä puhun. Tähän täytyy lisää audiokuulijoille, että Jonillahan on myös jääkiekkohenkinen T-paita päällä, että siellä tunnustetaan väriä, eli Kiekko-Espoo-paita Tampereella asuvalla päällä. Onko toi nyt vähän tämmöinen niin kuin arkavaate, että jos sä menet tolla kauppaan, niin tullaanko tönimään? Ei täällä tönitä kyllä varmaan yhtään mistään täällä Tampereella, että sillä lunkipaikka, mutta musta jotenkin tuntuu, että tamperelaiset keskittyy siihen oman pääpeliin niin rankasti, että ne ei edes tunnista tätä joukkuetta tai tätä logoa. Että siitä on sen verran jo aikaa, että ne on jo unohtanut mennyt eteenpäin. Hei, Hannas ja Jimi on täydentänyt meidän taannoin puheessa ollutta uutista Big Baby Milleristä, joka kärsi Daniel Dubois käsittelyssä ensimmäisen ammattinyrkkeilytappionsa. Tienas kyllä hyvät rahat joulun aatonaattona Saudeissa ja kaiken piti olla hyvin, mutta sitten hän menikin autokauppaan ja keikkasi sieltä auton, niin siihen oli tullut Iltalehdellä se selvennystä, että Miller oli autokauppiaalle sanonut, että hänen puhelin oli jäänyt tuonne
koja jo autoa ja aina avaimet mennyt hakemaan ja oli vielä heittänyt tyyliin myyjän maahan ja hypännyt autoa ja lähtenyt haneen. Ja ei vissi ollut saudit maksanut tarpeeksi. Ja tässä oli vielä Iltalehden uutisessa oli vielä lisätty jotain taannoisia lausuntoja, että Millerillä on nyt elämä hyvin hallussa ennen matsia. Sen oli itse lausunut jotain tämmöistä, kaikki on jiirissä. Ja mä en tiedä minkälainen jiiri, että onko niiden jiiri sitten vähän mutkalla. Hauskasti sattu. Joo. Hauskasti sattu, että tuli tuommoinen pikku keissi sitten heti perään. Joo, mutta toki kun autossa on ollut sitten GPS-trackeri päällä, niin se oli löytynyt sitten siitä saman tien. Ja... Siis, joo, että muutenhan toi oli ihan niinku tosi hyvin suunniteltu ja niinku suoritettu. Et harmi, kun oli se GPS-trackeri siinä, että ei olisi varmaan muuten tullut mitään. On näillä hauska silleen naureskella. Kyllä, ihmisen tyhmyys ei koskaan jätä yllättämättä. Ei tosiaankaan, ja tietysti kun kellekään ei oikeasti sattunut mitään, niin tämä on helvetin hauska tarina. Jep. Ja tsemppii sinne Big Baby Millerille, joo, että ensi kerralla sammuttaa se GPS-trackeri siitä autosta. Joo. Hei, Masa on laittanut muutamankin hyvän palautteen, ja täällä on tämmöinen numeraalinen fakta, että Suomen Vapaa-otteluliitto täyttää 20 vuotta ja GB10 ry täyttää 20 vuotta tänä vuonna, niin kyllä niin hei, aika menee aika nopeasti. Joo. Mä itse asiassa tuossa lajin parissa niin mietiskelin justiin, että mä oon ollut ensimmäisissä SM-kisoissa, amatööri SM-kisoissa kilpailemassa ja aloittanut sit kilpailut siinä niillä, niin kuin, niillä main joskus, niin mä oon niin vähän saman verran ainakin ollut vapaa-ottelun parissa kuin liittokin, että mennään sillä lailla rinnan rinnan noiden vuosien kanssa, että nopeastihan se on nopeasti, en mä tiedä, aina sanotaan, että aika menee niin nopeasti, mutta se on kyllä, on se pitkä aika jo, alkaa olemaan. Joo, ja Masa täällä kysyy, ja ehkä vähän tämä liittyy tuohon Suomen Vapaa-otteluliittoon, että mitä juhlavuodelta odotetaan ja toivotaan ja ketä pitäisi palkita. Niin kyllä mulle ehkä ihan ekana palkinnoista tulisi mieleen, niin ne ketkä on Vapaa-otteluliiton pistänyt pystyyn. Että ne alkumetrit on ollut tosi tärkeitä. Ja kyllä. Jos muistellaan, että kun Suomen Vapaa-otteluliitto perustettiin, niin silloinhan oli vielä tämä Shooto liitto pyöri, joo, siinä rinnalla, missä oli sitten FFG-läiset ja lahtelaiset veti niin kuin omaa linjaa. Niin sitten mun mielestä sekin, että kun ne sitten saatiin jossain kohtaa yhdistettyä, niin se oli oikeastaan semmoinen suomalaisen vapaattelun amatööripuolen kasvulle niin tosi merkittävä teko, että sitten kaikki rupesi puhaltaa vähän enemmän yhteen hiileen. Niin ehkä se on mun mielestä se, mikä tulee ekana mieleen. Onko sulla Joni jotain sama muuta? Ihan täysin. Ihan kuin olisi itse jutellut. Tuo oli hyvä nosto, kyllä tuo ei tullut mieleen, tuo alkuun tosiaan oli sitä, mäkin olen käynyt Shooto-kisoissa myös, niissä eri C- ja C-plus-otteluissa ja muissa silloin alkuaikoina, niin muistanut jo tosiaan, että sillä oli vähän tällaista niin kuin kahtiin jakautumista, tai sillä ainakin, että molemmilla oli vähän oma juttu, mutta sitten jossain kohtaa niin Shooto jäi siitä pois, ja alettiin tekemään enemmän sitten Vapaa-otteluliiton kautta yhdessä, niin se on tietysti hyvä asia. Mutta kyllä palkinnoista, niin tietysti ne, ketä siellä on ollut alussa mukana, Petteri, Maunu, Murdochi, varmaan Hartikaisen Olli, ainakin muistaisin, että on ollut Tilles on ollut ainakin alussa mukana perustamassa. Varmaan unohtuukin joitain, ketä kaikki siellä on katouhunnut sillä tuomaripuolella, ketä on, kun Aaltonen ollut jo silloin, Sinkkonen, et cetera, kumppanit. Ekberg, aivan. Ekberg oli silloin Elmessassa, joo. Masalla oli vielä tällainen palaute, tämä tuli vähän jälkijunassa. Viime viikolla meillä oli vieraana
Jonin, samassa roolissa kuin Joni tänään, niin oli niin ikään ylilyöntiperheen ystävä ja Iltalehden urheilutoimituksen Anssi Karjalainen tuuraamassa Jania. Ja Masa tässä toteaa, että ristiriitaiset fiilikset Janin poissaolosta tuntui oudolta ja en voi väittää, ettei olisi ikävä. Toisaalta Anssi Karjalainen ylitti jo valmiiksi korkeat odotukset ja Jaakkokin oli ihan hyvä, kiitti Masa. Mutta mahtuisikohan Anssi toistekin mukaan ja toimisiko ylilyönti kolmella? Kiitti Masalle tietenkin palautteesta ja varmasti tämä lämmittää myös Anssi. Anssikin hyppäsi isoihin saappaisiin niin kuin Jonikin nytte. Mut satuiko Joni kuuntelee Anssin läppiä? Kuuntele ja se oli helvetin hyvä palaute ja tosi hyvä jakso. Ja, eihän tässä niin kuin voi edes sovittaa mitään Janin saappaita, että kyllä tässä ollaan joutuu yrittämään omineensa pärjää, että paranemista totta kai Janille kovasti ja terveisiä ja toivottavasti asiat menee nopeasti parempiin suuntiin. Ja Anssi, kun oli täällä silloin edelliskerralla teidän podcastissa, niin oli mun mielestä tosi hyvä jakso ja toi, että toimisiko ylilyönti kolmella, niin mun mielestä tämä saattaisi vähän venähtää vielä pituudeltaan vielä niin kuin infernaalisiin puolen päivän keskusteluihin, kun aiheet on kuitenkin kaikille jollain tavalla ainakin läheisiin, niin juttuun riittää. Mutta kyllä mun mielestä, jos se teknisesti on mahdollista, niin toi kolme voisi olla tosi hyvä. Ja ainakin varsinkin välillä, että jos aikataulut sen sallii, niin mielellään, että ei muokaan se ei haittaa. Ja tietenkin olisi kiva, että Jani saataisiin takassa ruotuun. Anssista, niin ihan sama Joni kuin susta, niin sanon jo nyt tässä kohtaa, että ihmiset, jotka tulee mukaan vierailee, jotka tekee pohjatuet hyvin, niin sitä arvostaa itse. Ja kyllähän kuulijatkin sen kuulee ja huomaa, että puhuttaviin asioihin ne on perehdytty. Anssikin toki urheilutoimittaja työltään, niin pitää itselleenkin rimaa korkealla, niin kuin säkin pidät. Niin se on sitten mullekin kiva, että semmoinen ylilyönnin kantava idea on tietenkin ollut aina jonkinlainen laatu, ja mieluummin hyvä laatu. Ja nyt ja se on alitettu. Mitä? Ei mitään, jatka vaan, anteeksi. Niin, olin sanomassa sitä, että kun podcast-genressä on hirveästi semmoista nauraskelua ja pelleilyä, ja nauretaan sisäpiirivitseille, ja nauretaan kavereille, ja se on tehty omille kavereille, niin ehkä ollaan yritetty pitää semmoista linjaa, että olisi tehty kaikille, myös niillekin, ketkä kuuntelee sitä ekaa kertaa, että se ei ole sitten niin kuin sisäpiiriläppä. Ja sitten just Teikäläinen ja Anssi, ketkä asennoituu tähän samalla lailla, että sitä tehdään kaikille, eikä vaan itseään korostaa. Niin se on mun mielestä tärkeä ja se varmaan on ehkä vaikuttanut sitten ylilyönnin tuotteen kehittymiseen ja kasvamiseen. Mut tiedätkö sä, Joni, mitä? Meillä on vielä sulle Jimiltä läjä kysymyksiä. Jimi on itse asiassa tehnyt tosi reilusti, koska se on laittanut aikaisemmin sana-assosiaatioita viime aikoina mulle ja Janille. Ja nyt on kiva, kun antaa näitä tänne vieraille. Nämä on tosiaan Joni sulle. Niin mä kysäsen sut täältä. Joo. Joni Salovaara, opitaan tuntemaan miestä. Tämä on siis syväluotaava psykoanalyysi ihan selkeästi. Joo, kun ylilyöntiperheen pällitesti. Niin, no meistä ei kumpikaan pääse yhdestäkään pällitestä. Jos katsoo, että mihin suuntaan nenä osoittaa, jos se osoittaa eri suuntaan kuin silmät, niin sitten ei pääse läpi. Joo, se on hyvä indikaattori kyllä sillä. Hei, Joni, kuristuksen taputtaminen, kyllä vai ei? Kyllä. Ei tarvitse selittää mitään. Ei, mutta jos sä haluut, kyllä sä saat selittää. Joo. Siis typerää olla taputtamatta, varsinkin tietenkin jos et sä ymmärrä, mitä tapahtuu, niin sit sä voit joutua olemaan taputtamatta, kun sä et ymmärrä, mitä tapahtuu. Mutta jos sä ymmärrät, mitä tapahtuu ja ymmärrät, että nyt kävi näin, niin ei se mun mielestä hirveän negatiivinen asia taputtaa. Mutta toki mut onko se miehuuden kohta mitta? Vetää itsensä aina unille, tai kovuuden mitta. Ei varmaan minkään mitta vetää, niin kuin sanoit, aina itsensä unille. Että sillä ei voi käydä tietysti, mutta ei se kyllä mikään mitta ole. Mutta ehkä se, että kyllä sen,
jotain monesti kertoo, jos kuristus tapahtuu, että jos se taputus tulee niin sanotusti heti, kun se kuristus alkaa, tiedäksä, että se on niin kuin, niin se voi kertoa jostain, sanotaan näin. Joo, kyllä. Hyvät perustelut. Olet saanut piestyä vastustajasi hämärän rajamaille half guardissa, eli miehekkäimmässä alistuspositiossa. Vastustaja kiemurtelee viimeisillä voimilla katkarapuna sinusta poispäin ja siirryt helposti sivupositioon. Kauimmainen käsi on vapaana lopetusta varten. Amerikaana vai kimura? Mutta mä lisään tähän, että kyllähän sä voisit siihen suoran käsilukonkin tehdä. Niin minkä sä valitsisit? Joo, noista kahdesta. No sä voit ottaa sen suoran käsilukonkin, tai minkä tahansa, minkä lopetuksen sä tosta sivupositiosta ottaisit? Annetaan tää on helppo. Vähän saumaan. Tää on helppo. Todennäköisesti en siitä sivupositiosta kyllä ottaisi mitään lopetusta, vaan mä kiipeisin siitä krusifiksiin ja sitten se olisi kyynärpäät ja työmiehen vasara, eli hammerfisti. Näkee ehkä. Hammerfisti molempiin suuntiin, sellainen lopetus, niin silloin tällä vapaa-ottelussakin tulee, kun saa toisen naulattua sinne. Se olisi varmaan mun valinta. Sullahan on BJ:ssäkin mustavyö, ja sit sä valitset tommosen brutaalin alistuksen, niin miksi sä valitsisit just tän? Hyvä kysymys. Ja vastaus siihen on se, että mulla on kokemusta siitä, että mä yritän räpeltää jotain kimuraa tai vastaavaa. Sä olit itse asiassa kulmas. Kyllä. Silloin niin jos toinen on, niin kuin tässä itse asiassa kuvailtiin melkein sitä tilannetta täydellisesti. Täydellisesti. Mä luulen, että Imi on voinut ehkä nähdä sen matsi. Mä en tiedä, voidaanko tämä viedä niin pitkälle, että tähän on upotettu tällainen. Mutta joka tapauksessa toinen on niin loppu, että se ei edes oikeastaan jaksa enää kiemurrella ja on niin veltto. Niin siihen voi olla yllättävän hankalaa tämmöiselle ihan koko ikänsä urheilijalle niin tehdä yhtään mitään kimuroja ja muita, kun se käsi on semmoinen paketti. Sen takia se olisi mun valinta. Toki siinä ottelussa ei ollut kyynärpäät mukana, mutta sillä ainakin loppuu. Kyllä, kyllä. Kyynärpää itse asiassa on tosi hyvä valinta aina, kun sitä saa käyttää, koska se myös pakottaa tuomarin nopeasti tulemaan väliin, että vaikka se ei tekisi juuri mitään sen pahempaa, mutta siinä on riskit käydä, että tuomarit niihin reagoi. Kyllä ne. Tämä vähän ehkä samansuuntainen tilanne, alasuojilla selkärankaan, kyynärpäällä, sisäreisiin vai joku muu valinta. Ja nämä on ehkä sitten tämmöistä selkäposition ja erikoisimpiin painitilanteisiin, niin onko se nyt jotain niin kuin ihmeellistä? Siis noin kaikki vaihtoehdot on väkinäisiä kyynärpäillä sisäreisiin. Mulle tulee vaan semmoinen mielikuva, että mä niinku lyön kyynärpään sisäreisiin. Ehkä se niinku gardi avaamista voisiko olla. Niin, sitähän se niinku todennäköisesti tarkoittaa, mutta jos mä mietin, että mä lyön kyynärpään sisäreisiin, niin ei se mitään ihan hirveät vaikuttavuutta saada sillä aikaiseksi. Että se on enemmänkin semmoista kiusantekoa. Alasuojil selkärankaan, niin se on tietyssä positiossa niin vähän niinku puoliksi väkisin tapahtuu, ja sen takia PJ, se ei saa käyttää metallikuppeja ollenkaan, koska se on mahdollista, että siinä vahingoitetaan sitä selkäpuolta, mutta vapaa-ottelussa metallikupit on. Ja eikö se ADC niin, hyväksi sallittu? Taitaa olla joo, niin kyllä, jos näistä nyt täytyy valita, niin sitten toi alasuojella, vitsi toi kuulostaa kyllä jotenkin tyhmältä, alasuojella selkärankaa. Mutta sehän on niinku raflaava. Se kuulostaa pahalle, mutta siis sehän on periaatteessa, niin kun sä flättää toisen ja kuristat, no juuri niin se näin. On osa sitä, niin. että tavallaan joo. Se on niin kuin sivutuote, onnistunut. Joo, tuohon. Eikä se välttämättä kaikissa tilanteissa ne edes osu sillä tavalla, että, mutta joo. Hei, nyt olekin, tämä on mielenkiintoinen, Everlast vai Fairtex? Kaksi Fairtex. Brändiä. Fairtex, totta kai. Mä oon ollutkin, Fairtexin miehiä, kiitos vaan luottamuksesta aikanaan. Everlastit oli tyytyväinen tuotteisiin. Everlastit tulee aina mieleen, että jo edesmennyt suomalaisen ammattinyrkkeilyn suurhahmo Eelis Ask
kisahallissa päivysti aina silloin, kun oli vielä sen verran kondiksessa, että pystyi itse liikkumaan, niin tuli sinne aina sitten pööpöilemään nyrkkeily oman kehänsä äärellä. Kisahallin kehähän on siis Eelis Askin kehä, eikä kenenkään muun. Ei esimerkiksi Helsingin liikuntatoiminnan. Hän päättää, kuka siellä tekee, mitä siellä tekee, ja jos siellä potkitaan, niin lähde helvettiin. No, mä oon penskana siellä pyörinyt, ja Eelis aina tuli, sit jos jollain oli kuin Everlastin paita, niin se aina tuli kysyä, että tiedätkö, mikä tuo Everlast on? Ja se tietenkin Eeliksellähän oli vähän muistin kanssa ongelmia, niin se saattoi 7 päivänä viikossa kysyä multa sen saman kysymyksen, että jos mä siellä satuin olemaan. Niin se on rakennusliike jossain New Yorkin 52nd Street tai joku tällainen. Ja siitä se on se nimi tullut. Näin mä muistelen Eeliksen. Joskus ehkä 92 mulle sen kertoneen. Voi olla, että mä nyt muistan väärin. Mutta tää on se niin kun nimen ja sen firman sijainnin paikka. Että se ei ole alun perin ollut niin kun nyrkkeilybrändi, vaan rakennusliike. Okei. Nyt joku törkeä kapitalisti on vaan ryöstänyt jonkun pienen rakennusliikkeen nime itselle. Ja voihan olla, että se on sama hahmo tai sponsoroi jotain olla. Ja siitä lähtenyt ruumaamaan. Mutta jos ajatellaan Everlast-nimeä, niin kyllähän se voisi sopia vaikka talon rakennuttajalle, joka tekee Empire State Buildingiin, niin kyllä juuri pitkään näin. Kestää. Juuri näin. Eli pidän lähes vedenpitävänä tuota tarinaa. Ja joka tapauksessa ajelehtiminen siihen, niin Eelis Askin ja sitten toi kisahalli, joka on paikkana muuten sellainen, niin missä kaikki... ...taistelemassa kisahallin tunnelmaa. Nyt Jonilla vähän pätkäs kuva tuosta syystä tai toisesta, mutta katsotaan saadaanko se takaisin. Nyt näkyy Jonin silmät. Jaahas. Nämä on näitä kotistudion haasteita. Jonilla pätkäs lähetys, mutta eiköhän se kohta hyppää tähän takas linjoille. Ja Joni itse asiassa puhui tuosta kisahallin tunnelmasta. Otetaan Joni takas linjoille. Noin. Ja sieltä Joni saapuu. Yes. Joni, hei, sä olit kisahallin tunnelmiin menossa, niin mitä olit siitä vielä sanomassa? Se pätkä sen verran aikaisin, niin kerro vaan. Joo, eli se on semmoinen pyhiinvaelluspaikka, missä kaikkien tulisi käydä, kun jos Helsingissä käyttää, niin se ei monta euroa maksa käydä siellä vähän punttiksella ja muutenkin haistelemassa, katsomassa yleistä meininkiä. Se on huikea paikka, siellä on kaikenlaista harrastajaa ja vipeltäjää. Täällä Helsingin kisahallissahan on järjestetty Helsingin olympialaisten nyrkkeilyt, painit ja painonnostot. Ja jos en nyt ihan väärin muista, niin Floyd Pattersonhan voitti siellä olympiakultaa. Eli tälle ihan urheiluhistoriallisestikin merkittävä paikka. Ja sulle ja mulle tärkeä paikka, ollaan siellä harjoiteltu. Ja jos en väärin muista, niin mä oon ekan matsin ottanut kisahallissa vuonna 1993. Niin silleen, että siellä on nyt pukukoppejakin saanut homeisia ja vanhoja maanalaisia pukukoppeja saanut haistella moneen kertaan. Ja siellä me ollaan sunkikkaa istuskeltu ja mä oon ollut sunkin käsiä teippaamassa jo aika monta kertaa. Joo, kyllä. Se herättää kyllä fiiliksiä se mesta. Hei, nyt on vielä yksi kysymys Jimiltä. Voitto diskauksella vai no contest? Ja tämähän nyt... Kun ajatellaan nykyaikaisia huippuotteluita, niin näitähän tulee, ei nyt säännöllisesti, mutta kohtuusäännöllisesti, että tulee joku sääntörike. Tulee mieleen heti Magomed Ankalaev ja Johnny Walker, laiton polvi päähän, niin. Joka muuttui no contestiksi. Niin, miten sitten, jos ajatellaan näin, että saisit tällaisessa tilanteessa, niin olisiko Johnny Walker ansainnut siitä vaikka voiton diskauksella? Mun mielestä olisi. Mutta sitten kuitenkin tuli no contesti. Miten sä itse ottelijana asennoidut noihin? Onko siinä sulla mitään merkitystä? Kyllä sillä on merkitystä. Olenhan mäkin ollut samanlaisessa tilanteessa. Ja se silloinkin tuomittiin no contestiksi. Niin kyllä se herättäähän se aina vähän kysymystä, että mitäköhän tuossa on tapahtunut tai jotenkin tälleen. Sitten se diskaus on sitten taas aika suora,
niin tota, sitten se on kuitenkin niin tulkinnanalainen juttu, että miten diskaus kuulostaa vaan sellaiselta aika suoraviivaiselta. Mutta sanotaan sitten sillä lailla, että jäisikö semmoisella muutoksella jotain tuommoisia tilanteita ehkä pois, yksi tai kaksi sellaisista, mitkä olisi päätynyt tuommoiseen ylimääräiseen polveen esimerkiksi, niin jos mä tiedän, että nyt jos tulee joku virhe tai menee vähän tunteissa yli jossain tilanteessa, niin sit tulee diskaus, jos toinen ei jatka. Ja sitten taas kääntäen, niin palkitseeko se sit sitä toista, jolle ei nyt välttämättä siitä polvesta niin pahasti edes käynyt, mutta nyt kun tuomari tuli tähän väliin ja tuli tämmöinen niin sanotusti helppo tiketti ottaa tästä rahat ja juosta, ja sitten rupeaa keskittyä seuraavaan, niin ruokkisiko se sitten taas sitä. Niin sillä kun noit puntaroin, niin mä valitsen noista vielä kuitenkin sen no contestin toistaiseksi. Joo, ja siis näissähän on hirveästi sävyeroja, ja yleensähän nämä liittyy joko tahallisuuteen tai toistuvaan rikkeeseen. Just, mutta tämmöinen esimerkiksi tämä Ankalaevin polvi Johnny Walkerin päähän, vaikka Johnny Walker olisi voinut jatkaa, niin se oli ihan selkeä. Siinä ei ollut mitään epäselvyyttä. Kyllä, joo, tilanne joo. Se oli niinku rike, josta voi sua, mun mielestä se niinku, niistä tollaiset pitäisi diskaa. Koska... Joo, siis jos se on selkeä tai sillä tavalla, että miten se niinku todetaankaan, että se on, niin totta kai silloin heti diskaus kuuluukin siihen. Nyt jos se, toinen että... ei pysty jatkaa, tai että se olisi käynyt vielä pahemmin sillä, mutta jotenkin ehkä sillä vaikuttavuudella on mulle kuitenkin vähän merkitystä enemmän vielä. Että jos siinä ei nyt hirveän pahasti vielä käy, niin sitten tota, niin kuin, mulla olisi itsellä kynnys tehdä se diskaus tavallaan, isompi kynnys tehdä tuomita diskaukseksi silloin. Toki. Nämä on vaikeita, ne on tapauskohtaisia ja ne oikeastaan joka kerta, kun niitä tapahtuu, niin se aina tuntuu silleen, että olisiko se pitänyt tehdä toisin vai olisiko se pitänyt tehdä totta toisin. Totta kai. Että se ei ole joo, sen kummallisen. Se on vaikea. Kiitos Jimille kanssa näistä. Hei, nopea kertaus vielä, että mitä me voidaan tällä viikolla vapaattelua Suomessa kuluttaa. DAZNhan näyttää sen Ari Savolaisen tainyrkkeluottelun lauantai-iltapäivänä. Viaplaylta tulee KSV kello 20. UFC-pääkortti alkaa sunnuntaina 05 ja UFC prelit tulee sitten siinä välissä 01.30 UFC Fight Passilta. Meidän käsikirjoitus alkaa lähentelemään loppuaan. Joni Salovaara, kiitos hirveästi ajastas, kiitos hirveästi vaivannäöstä ja kiitos arvokkaista mielipiteistä. Tosi nasta, kun olit mukana. Kiitos. Kiitos kutsusta.